Hyvät Jyväskylän kesän ystävät, tervetuloa tähän Vastuullisuus on viisautta -työpajaan. Ja tämä työpaja kuuluu Jyväskylän yliopiston BC-profilointialueelle, eli tämmöiselle käyttäytymisen muutos, hyvinvointi ja terveys elämänkulussa. Että sellaista tahoakin edustamme yliopiston ja tietenkin tämä on Jyväskylän kesäosa. Ja mä oon Taru Lintunen, tämän työpajan puheenjohtaja, ja tässä aluksi muutama tämmöinen käytännön asia. Tämä työpaja tallennetaan, mutta tätä ei striimata nyt samanaikaisesti. Ja sitten myöhemmin linkki tähän tallenteeseen on saatavilla kesän nettisivulla. Eli teitä yleisöä ei kuvata nyt tämän työpajan aikana, ei tarvitse olla huolissaan, että päätyy videolle. Jos tulee yleisökysymyksiä, niin sitten se ääni tallentuu kyllä. Tähän työpajaan liittyy lyhyitä alustuksia ja semmoisia pohdintatehtäviä. Ja niitä toteutetaan Mentimeterillä ja siihen tarvitsette puhelinta tai jotain muuta mobiililaitetta. Ja jos ei semmoista ole mukana, niin täällä Laura auttaa sitten oman ajatuksen esille saamisessa. Tässä on meidän työryhmä ja voitaisiin esittäytyä. Ole hyvä, aloita Hanna-Mari. Mikki päällä. Istun silti alas ehkä. Tuntuu hassulta seistä ylhäällä. Eli moi kaikille. Toivosen Hanna-Mari on tosiaan nimi ja on liikuntapsykologian yliopiston opettajana täällä Jyväskylän yliopistossa, liikuntatieteellisessä tiedekunnassa ja myös avoimessa yliopistossa. Eli opetan sekä tutkinto-opiskelijoita että sitten ihan kaikkia aiheesta kiinnostuneita. Ja mun pääkiinnostusaihe sekä opetuksen että tutkimuksen suhteen on tunne- ja vuorovaikutustaidot. Ja mä teen väitöskirjaa vastuuntuntoisuuden opettamisesta liikunnan avulla. Eli tämä on ihan niin kuin nenäpäähän tämä aihe nyt sitten mun tutkimuksen kanssa. Nyt toimii mikki, eikö niin? Mun nimi on Laura Otsala ja mä oon taustaltani sairaanhoitaja. Nykyisin toimin opetuspuolella. Ensin olin 10 vuotta sairaanhoitajana, nyt tosiaan korkeakouluopetuksen parista 5 vuotta ja nyt tällä hetkellä opetan korkeakoulussa tulevia sairaanhoitajia ja muita hoitoalan ammattilaisia ja siellä tosiaan vuorovaikutus ja vastuullisuus on aika tärkeässä roolissa. Niin, hyvää päivää minunkin puolestani. Minun nimeni on Seppo Pulkkinen ja tituleeraan itseäni semmoiseksi arjen tiedemieheksi. Mä oon elänyt tämän, sanotaan aikuiselämän, no vähän lapsuuttakin, 2 maailmassa, urheilumaailmassa ja tuossa oppilaitosmaailmassa ja toiminut sekä ensin oppilaitosmaailmassa reksinä 20 vuotta, se jäin Kuokkalan yhtenäiskoulusta eläkkeelle vuonna 2020 ja sitä ennen olin 12 vuotta liikunnanopettajana ja täällä yliopistollakin olin sitten tutkijatohtorina ja päätoimisena kaiken kaikkiaan 6 vuotta. 2 vuotta tässä talossa oli silloinen rehtori-instituutti oli tuolla toisessa päässä ja siellä olin sitten jo näin. Mutta reksihommat on nyt tehty mutta valmennushommat jatkuu edelleen, että nyt alkoi juuri 51. vuosi valmentajana. Kertoo siitä, että ei ole hissi mennyt vieläkään yläkertaa asti. Ja Lapinlahden lintujen laulujen sanon, että sedät jaksavat heilua. Ja tosiaan 25 vuotta ensin lentopalloa ja nyt 25 vuotta on mennyt salibändin parissa. Ja katsotaan sitten, mihinkä tie johtaa. Tällä hetkellä valmennan Täkäläistä nousevaa joukkuetta kuin Luppo, eli Lutakon pallopojat, jolla on Suomi-sarjassa ja pisimmät urat on tehnyt tuossa salibändin puolella Happeen miesten joukkueen valmentajana 12 vuotta ja Australian miesten maajoukkueessa 8 vuotta ja sen tyyppistä lentopallossa sitten paikallisia joukkueita pitkiä uria tällä näin. Miehiä ja naisia, 4 eri maajoukkuetta on valmentanut yhteensä 22 vuotta, että sillä tavalla niiltä pohjalta eteenpäin. Kiitos. Mä oon Taru Lintunen, eläkkeellä oleva liikuntapsykologian professori
Ja jo opiskeluaikana ja koko työuran on ollut kiinnostunut tunne- ja vuorovaikutus- ja ryhmätaitojen taidoista ja erikoistunut sitten niiden opettamisen tutkimukseen. Tämä vastuunotto on osa näitä taitoja. Ja tässä aluksi esittelen taustaa vähän liittyen näihin tunne- ja vuorovaikutustaitoihin. Tässä on tämmöinen tunne- ja vuorovaikutusoppimisen piirakkamalli. Tunne- ja vuorovaikutustaitoja voi jakaa ja määritellä monella tavalla, mutta tämän tyyppiset asiat yleensä määritelmästä riippumatta tulee esille. Et toisaalta ne on omaan itseen liittyviä taitoja, niin kuin omien tunteiden, arvojen, vahvuuksien, rajoitusten tunnistamista, mitä haluan, mitä en halua, miltä tuntuu, tunteiden säätelyä, eli itseen liittyviä asioita. Ja sitten toisaalta tällaisia vuorovaikutukseen, toisten ihmisten kanssa yhdessä olemiseen liittyviä taitoja. Ymmärryksen ja empatian osoittaminen toisille ihmisille tai kun väistämättä elämässä tulee ristiriitoja, niin kuinka niitä ristiriitoja voi rakentavasti ratkoa. Tämän tyyppiset asiat liittyy tämmöiseen sosiaaliseen puoleen meillä. Ja tärkeää on tietenkin, että nämä on tasapainossa. Minun tarpeeni tunnistan ne ja ne tulee kuulluksi ja minä taas sitten toisaalta otan huomioon toisten ihmisten tarpeita. No tässä tietenkin on jo todella paljon hallittavaa itse kullekin, mutta sitten näitä taitoja voi käyttää väärin, että voi vaikka manipuloida muita ihmisiä, joten tällainen vastuullinen toiminta on hyvin keskeinen asia. Se, miten toimitaan eettisesti, kestävästi, rakentavasti. Ja se on sitten tänään tämän työpajan aiheena. Tuolla esityksen lopussa on muutamia lähteitä, että jos joku haluaa perehtyä tarkemmin tähän alueeseen tai siihen työhön ja tutkimukseen ja kehittämistyöhön, jota tuolla mun tutkimusryhmässä on tehty, niin pääsee eteenpäin. Ja tuossa alhaalla on tämmöisen CASEL-organisaation verkkosivu. Tämä piirakkamalli on tämän CASEL-organisaation parissa kehitetty. Tämä toimii Chicagossa ja myöskin tämä tämänpäiväinen ohjelma, jota esitellään, niin on kehitetty siellä. Että mulla on ollut mahdollisuus vierailla sekä tuolla CASELin laitoksessa että perehtyä tarkemmin tämmöiseen Hellisonin vastuun tuntoisuuden malliin. Että tämmöistä vastuullista käyttäytymistähän opetetaan aika harvoin. Että me usein ajatellaan, että se jotenkin kehittyy siinä itsestään tai vaikkapa että urheilu kasvattaa. Että tämmöisiä ohjelmia ei kovin paljon ole. Niin olin silloin hyvin ilahtunut, kun löysin tällaisen ja nimenomaan liikunnan parissa kehitetyn. Tämä toimii tietenkin sitten ihan missä tahansa muuallakin. Tämän kehitti tällainen kuin Don Hellison professorina Chicagossa ja tapasin hänet siellä ja tunsin hänen läheisen työkaverinsa Gloria Balaguerin, joka esitteli meidät toisillemme ja samalla tutustuin myös tämmöiseen kuin professori Paul Wrightiin, joka on tämän Hellisonin seuraaja ja teemme yhteistyötä ja hän on muun muassa Hanna-Marin väitöskirjan ohjaajana on tässä meidän tiimissä mukana. Että on ollut mukava saada niin kuin heidän tietoa ja asiantuntemusta käyttöön. Ja mä olin perehtynyt tähän malliin jo vähän niin kuin kirjallisuuden kautta ennen vierailua Chicagoon, mutta silmät todella avautui, että mitä tämä käytännössä on, kun pääsin käymään siellä paikan päällä ja tutustuin tällaiseen Beyond the Ball-organisaatioon, joka toimii Chicagossa sellaisessa lähiössä kuin Little Village. Ja se on semmoinen paikka, jossa on
paljon ongelmia liittyen huumeisiin ja jengiväkivaltaan. Että kun me ajettiin sinne, niin meillä oli tiukat ohjeet, että ei saa pysähtyä missään. Siinä kadun kulmissa oli 12-13-vuotiaita myymässä huumeita, että niin kuin todella semmoinen rankka paikka. Mutta siellä keskellä oli sitten semmoinen alue, jossa on muutamia kouluja, mutta vierailin yhdellä koululla ja siinä oli niin valtava ero, että minkälainen se ympäristö ihan fyysisesti oli verrattuna siihen muuhun alueeseen. Ja se on sen ansiota, mitä siellä oli tehty lasten kanssa. Ja tätä Beyond the Ball, jonka verkkosivulta voitte myös lukea tämän ohjelman historiasta ja nykypäivästä, että se toimii siellä edelleen, niin on tämmöinen kehittämisorganisaatio, erityisesti lasten ja nuorten, mutta se on laajentunut myös aikuisia koko yhteisöön. Sitä toteutetaan aika paljon liikunnan, urheilun parissa. He järjestää urheilukerhoja, erilaisia pelejä, turnauksia, klinikoita, mentorointia, joissa tämän urheilun lisäksi opetetaan elämäntaitoja. Toiminta on ihan päiväkoti-ikäisistä aikuisiin asti. Tämän ohjelman mukana ne lapset ja nuoret kasvaa sitten hyvin niin kuin tämmöisiksi osallistuviksi yhteisön jäseniksi. Useinhan puhutaan, että pääsee pois jostain tämmöisestä ongelmalähiöstä, mutta tässä ohjelmassa ajatellaan, että miksi viedä lahjakkuutta ja osaamista jollekin muualle, missä on paremmat olot ja jo ennestään paljon taitavia ihmisiä. Että tässä ajatellaan, tai halutaan nuorten kehittävän taitoja ja kykyjä, joita he voi käyttää tämän oman yhteisön hyväksi. Se on tällainen missio heillä. Ja mä seurasin näissä kuvissa näkyvä lasten liikuntakerho, jossa yhtenä vetäjänä on täällä kuvassa näkyvä tämmöinen Miguel-niminen nuori mies. Ja hän kertoi itse osallistuneensa ihan päiväkoti-ikäisestä asti tämmöiseen toimintaan ja kerhoon ja koko kouluajan ja sai sieltä hyviä oppeja. Ja vastoin monenlaisia todennäköisyyksiä, niin hän sai koulun suoritettua loppuun ja opiskeltua hyvän ammatin ja palasi tänne lähiöön. Ja hänellä on päivätyö, mutta sitten hän tekee vapaaehtoistyötä ja vetää niitä samanlaisia liikuntakerhoja, joihin hän itse on lapsena osallistunut. Ja samoin on tehnyt monet muutkin, että ne palaajat vakauttaa sitä yhteisöä ja kantavat vastuuta yhteisöstä. Ja se alue, jota aikaisemmin hallitsi erityisesti 2 tämmöistä kilpailevaa, taistelevaa huumejengiä, niin se on alkanut siirtyä takaisin tavalliseksi asuma-alueeksi. Että siellä on todella valtava muutos tapahtunut. Ja niin kuin mainitsin, nämä kerhot alkaa jo päiväkoti-ikäisenä, koska on huomattu, että jo 10-vuotiaat on kehittänyt asenteita ja valintoja suhteessa jengeihin ja huumeisiin ja väkivaltaan. Eli tämä on hyödyllistä aloittaa hyvin aikaisin. Ja kun ne lapset kasvaa, niin ne ei ainoastaan osallistu ohjelmaan, vaan he alkaa myös ohjata itse nuorempiaan, johtaa toimintoja, osallistua koko yhteisöön kehittäviin toimiin. Eli tämä on myös tämmöistä johtajuuskoulutusta. Ja sen sijaan, että sukupolvien välinen kuilu kasvaisi, niin tässä kasvaa sukupolvien välinen vastuullisuus. No, tämä kehitys ei ole suinkaan ollut helppoa, niin kuin voitte kuvitella, että tuommoinen paikka. Ja mä tapasin tämän ohjelman johtajan Rob Castanedan, hänen vaimonsa Amy Castanedan, joka näkyy tuolla oikealla alakuvassa. Ja kun he muutti sinne ja alkoi opettajina toimia siellä, niin siellä oli tämmöinen vuonna 1998 tämmöinen Latin Kings-jengi, niin ne sytytti näiden Castanedojen kodin palamaan 2 kertaa, heitti polttopulloja kotiin ja yritti tappaa heidät. Sen takia, että tämä Rob oli nähnyt aseellisen ryöstön ja soittanut poliisille ja kertonut poliisille, että hän oli nähnyt, että mihin oli ase piilotettu. No moni olisi tuosta pelästynyt ja lähtenyt muualle, mutta he jäi sinne
He veti silloin koripallokerhoa, niin kuin tämä Don Hellison on aloittanut tämmöisen toiminnan ja he jatkoi sitä siellä ja se koripallokerho oli hyvin suosittu kummankin kilpailevan jengin nuorten joukossa, kun koripallo oli kova juttu ja halusivat pelata, niin se kerho oli sitten semmoinen paikka, jossa ei sodittu, mutta sinne piti päästä. Sitten näillä jengiläisillä oli semmoinen periaate, että jos on naisen seurassa, niin sitten ei ryhdytä tappelemaan kovin todennäköisesti. Niin tämä Amy, tämmöinen pienikokoinen nuori nainen silloin, niin päätyi saattelemaan bussipysäkille näitä 8-19-vuotiaita isokokoisia nuoria miehiä, että he pääsivät sitten kotiin turvallisesti. Et se on ollut aika hurjaa meininkiä siihen aikaan. No, ohjelma on toiminut hyvin. Sillä on ollut vaikutusta tässä ajan kuluessa ja se on voittanut paljon kotimaisia kansainvälisiä palkintoja. Sillä on ollut paljon medianäkyvyyttä. Jos menette tuonne verkkosivulle, niin siellä on linkkejä ja kerrotaan. Tällä hetkellä siihen osallistuu noin yli 1500 nuorta siltä alueelta. Tämä toteutetaan eri muodoissa, on niitä liikuntakerhoja, sitten esimerkiksi yläkouluikäiset, joita usein ajatellaan, että nehän nyt vähän niitä hankalia teinejä ja heitä pidetään hyvin tärkeinä yhteisön jäseninä ja heille on räätälöity omia tämmöisiä urheilua tai taidetta, yhteisön palvelemista yhdistäviä toimintoja. Sitten siellä pidetään toimintapäiviä, johon perheet tulee mukaan ja lähiympäristön ihmiset ja siellä sitten siivotaan ja maalataan ja kehitetään sitä ympäristöä. Ja mulle esiteltiin hyvin ylpeänä, miten sinne oli just rakennettu parkkipaikalle koripallokenttä. Se vierailemani koulu oli hyvin siisti. Siellä oli maalattu graffitit piiloon ja niitä ei kuulemma tule lisää, kun ne nuoret haluaa kantaa vastuuta siitä alueesta, koska he on itse ollut suunnittelemassa ja kehittämässä tätä toimintaa. Sitten siellä oli ollut kevätpäivä, johon osallistui 750 ihmistä, jotka tuli viettämään mukavaa päivää, jossa oli liikuntaa ja kaikenlaisia esityksiä ja kasvumaalauksia. Tytöille on omaa ohjelmaa, koska siellä asuvilla tytöillä on monenlaisia itseluottamukseen ja kommunikaatioon, identiteettiin liittyviä kehityshaasteita. Heillä on liikuntaa, taidetta, ryhmätoimintoja. Perheille on omia aktiviteetteja. Se on laajentunut todella niin kuin suureksi se ohjelma niin, että ne siellä asuvat ihmiset toteuttaa sitä. No jos mä palaan tähän jengiläiseen, joka uhkasi tappaa tämän Amyn ja Robin, niin hän joutui 10 vuodeksi vankilaan ja kun hän sieltä vapautui, niin hän toi oman tyttärensä siihen liikuntakerhoon, koska hän halusi omille lapsille parempaa tulevaisuutta kuin mikä hänellä oli ollut ja usko, että tämä Beyond the Ball voisi olla se semmoinen hyvä asia. Ja kun toi Amy kertoi tästä, niin mä ajattelin, että jos tämä täällä näin vaikeassa paikassa toimii, niin kyllä tämä nyt toimii Suomessakin ja Jyväskylässä. Me on kehitetty täällä ohjelmaa yhdessä näiden Paul Wrightin kanssa, joka tällä hetkellä vastaa tästä tutkimuspuolesta, niin että kun tuolla Chicagossa nämä ohjelman vetäjät kasvaa lapsesta asti siihen ja sitten he alkaa niin kuin aika luontevasti vetää sitä, tai he on sitten tutkijoita, tästä tehdään aika paljon tutkimustakin ympäri maailmaa. Mutta ohjaajakoulutusta ei ole kovin paljon kehitetty, niin meidän tutkimuspanos tähän on, että me on kehitetty, Hanna-Mari Toivonen tekee väitöskirjaa siitä, että kuinka tätä ohjelmaa ja tätä ohjaamisen taitoja voitaisiin kehittää. Ja tässä työpajassa nyt saatte niin vähän sellaisen pikakelauksen, että mitä tämä käytännössä on, että mitä tässä tehdään. Eli me haluttiin kehittää ohjaajakoulutusta myös niille, joilla ei ole omaa kokemusta osallistumisesta. Ja sitten seuraavaksi Hanna-Mari esitteleekin tätä tarkemmin. Ole hyvä.
Kiitos Taru. Joo, oli hyvä. Saitte vähän alustusta nyt tähän, että mistä tämä juontaa juurensa, niin sitten on ehkä helpompi seurata myös, että mitä tässä nyt sitten jatkossa tapahtuu. Ja nyt heti alkuun, ennen kuin mä kerron teille tästä mallista ja miten tätä vastuuntuntoisuutta voi opettaa, niin mä haluaisin ensin aktivoida ja kuulla vähän teidän ajatuksia siitä, että mistä asioista teidän mielestä vastuuntuntoisuus rakentuu. Eli tämähän on aika laaja käsite. Tässä ei ole oikeita eikä vääriä vastauksia. Niin nyt mä pyytäisin, että kaivatte niitä puhelimia esiin ja me käytetään tämmöistä mentimeetteriä. Ja tämä toimii siten, että voitte skannata tuolta tuon QR-koodin tai sitten se voitte mennä selaimeen siellä teidän puhelimessa, valita sieltä menti.com ja laittaa ton koodin sinne. Ja tämä on tämmöinen sanapilvi, jota me tässä muodostetaan. Eli teille tuli nyt näkyviin, jos saitte sen jo auki, niin semmoinen, missä näkyy 5 riviä, niin kuin, mihin voi kirjoittaa. Niin kirjoittakaa aina yksi sana yhdelle riville. Voitte kirjoittaa kaikki 5 ja sitten painaa lähetä, tai voitte kirjoittaa vaikka vain 1 ja painaa lähetä ja sitten jatkaa miettimistä ja kirjoittaa uudestaan. Eli sitä ei ole rajoitettu montako kertaa, siihen pystyy vastaamaan. Ja tämä kysymyshän kuuluu nyt, että mistä asioista vastuuntuntoisuus rakentuu, niin vastataan siinä muodossa siihen. Eli mä voisin vastata vaikka yrittämisestä. Eli tämä on nyt se, onko tämä elatiivi vai mikä tämä suomen kieliopissa on, niin STA, STÄ päätteen, kun laitatte sinne, niin silloin me saadaan samanlaisia sanoja niin kuin samassa muodossa. Ja jos joku sattuu nyt valitsemaan niin kuin ihan sen saman sanan, minkä sääkin, tai niin kuin jos sitä on vaikka 2 kertaa valittu, niin se näkyy tuossa sanapilvessä sitten vähän isompana. Ja jos vaikka 3. valitsee sen saman, niin sitten näin. Siellähän näkyy jo ensimmäinen. Ja minä teen niin, että minä piilotan teiltä näkyvistä näin, niin nyt te ette näe, mitä muut kirjoittaa, vaan teidän pitää ensin itse laittaa sinne, mitä teillä tulee mieleen. Mistä asioista vastuuntuntoisuus rakentuu. Ja jos täällä on joku semmoinen, jolla ei nyt ole sitä puhelinta tai ei pysty sitä puhelinta jostain syystä käyttämään, niin meillä löytyy täällä myös ihan tällainen manuaalisesti voi käsin kirjoittaa lapulle ja Laura voi sitten käydä täältä näppäränä napustelemaan ne tonne noin, niin saadaan. No niin, hienoa. Niin Laura voi tuoda sulle täältä ja tulla sinne hengailemaan lähelle, niin pystyy sitten lisäilemään ne suoraan tänne, niin jokainen pääsee osallistumaan. Ja mä teen nyt sillä, että mä laitan teille pienen ajastimen täältä, että saatte 2 minuuttia nyt aikaa miettiä ja lisäillä asioita sinne mitä teillä tulee mieleen. Eli laitetaan tuolta 2 minuuttia, niin mä hiljenen hetkeksi ja saatte miettiä, että mistä asioista vastuuntuntoisuus teidän mielestä rakentuu. Äläkä tyydy vaan siihen, mitä ekana tulee mieleen, vaan mieti lisää. Mitä muuta, mitä vastuuntuntoisuus on, mistä se rakentuu, mistä asioista, mitä se pitää sisällään. Puolisen minuuttia vielä aikaa lisäillä vastauksia.
No niin, aika päättyi. Lähettäkää vielä viimeisetkin vastaukset sinne ja katsotaan, mitä tänne on ilmestynyt. Wow, todella iso lista erilaisia asioita, joista vastuuntuntoisuus rakentuu, mutta sieltä nousee nyt esiin rehellisyydestä, vuorovaikutuksesta, luottamuksesta ja yrittämisestä. Ja empatia ja rehellisyys, joo. Monia tämmöisiä tosi keskeisiä juttuja tunnistitte. Mutta sitten niin kuin näette, niin siellä on myös tosi paljon kaikkea muuta. Että noi on varmasti se ydin tosi hienosti olette tässä nyt vähän niin kuin määritellyt sitä, että mitä tämä vastuuntuntoisuus voisi olla. Mutta täällä on myös näitä muitakin toisen huomioimisesta, seurauksien miettimisestä, tiedon hankkimisesta, toisesta huolehtimisesta, tuesta, yhteisöllisyydestä, perehtymisestä asioihin, tosi paljon kaikkea. Ja tämähän nyt tuo vähän haasteen sitten, kun me lähdetään opettamaan vastuuntuntoisuutta, kun se on näin laaja käsite ja se pitää sisällään niin paljon erilaisia asioita. Ja sen takia sitä on jouduttu vähän sen sitten tämän mallin näkökulmasta rajaamaan, jotta pystytään sitten oikeasti vähän sen niin kuin, näkemään tai käytännössä myös oppimaan sitä. Ja no niin, sitten mennään eteenpäin. Eli tosiaan vastuuntuntoisuuden malli on tässä nyt jo muutamankin kertaan mainittu ja Tarukin mainitsi sen, että sen on kehittänyt Don Hellison tuolla Chicagossa. Sen englanninkielinen nimi on Teaching Personal and Social Responsibility Model, eli siellä on mainittuna se henkilökohtainen vastuu ja se sosiaalinen vastuu, jotka molemmat tulee tässä mallissa esiin. Ja tuossa kuvassa näettekin Don Hellisonin, joka siis nimenomaan työskenteli syrjäytyneiden ja yhteiskunnassa heikossa asemassa olleiden nuorten kanssa. Ja sitä kautta lähti miettimään, että miten mä saisin nämä osallistumaan aktiivisemmin ja toimimaan niin kuin tuottavampina yhteisön jäseninä. Ja saisin tämän mun liikuntatunnin tai kerhon myös yhtä lailla pyörimään. Ja tämä on siis arvoihin perustuva malli, eli ne on tässä niin kuin ohjaavat vahvasti tätä toimintaa, mutta sitten tämä on myös tämmöinen ohjaava malli, eli tässä nimenomaan opetetaan tätä toimintaa. Ja liikunta on se työkalu, niin kuin Tarukin tuossa mainitsi, jonka kautta tätä vastuuntuntoisuutta ja näitä elämäntaitoja opetetaan. Mutta tuossa liikunnan tilalla voisi lukea vaikka toiminta. Se voi olla mitä tahansa aktiivista toimintaa, minkä yhteydessä sitä vastuunottamista voidaan opettaa. Ja tässä mallissa päätavoitteena on auttaa ohjattavia kehittämään itseään ihmisenä ja oppia ottaa vastuuta sekä heidän niin kuin itsestään ja heidän omista valinnoistaan ja tekemisistään ja sitten myös kohtelemaan muita ihmisiä vastuullisesti ja tukemaan niiden muiden ihmisten vastuunottamista yhtä lailla. Tätä mallia on käytetty tosi paljon eri ympäristöissä ja eri ihmisten toimesta. Eli liikunnan opettajat on varmaan se yleisin ryhmä. Täällä meilläkin Jyväskylässä mun mielestä liikunnan opettajakoulutuksessa tämä malli tulee esiin. Eli sinällään on mukana myös opettajakoulutuksessa. Ja sitten tietysti valmentajat, kerhonohjaajat, erilaiset nuorisotyöntekijät ihan ympäri maailmaa ja myös ympäri Yhdysvaltoja tietenkin on tätä käyttänyt. Ja meillä oli tuossa pari viikkoa sitten tämmöisen TPSR-allianssin tapaaminen ja siellä oli esimerkiksi ilmoittautunut yli 20 eri maasta ihmisiä sinne. Ja nimenomaan sekä meitä tutkijoita ja niin kuin yliopiston puolelta osallistuvia, että sitten juurikin niitä, jotka siellä yhteisötasolla pyörittää sitä toimintaa. Ja tätä mallia on tietenkin sitten myös testattu monessa eri paikoissa, mihin Tarukin tuossa jo vähän viittasi. On liikuntatunneilla, on iltapäiväkerhoissa, on kesäleireillä, urheilujoukkueissa, jopa nuorten vankiloissa, esimerkiksi tuolla Yhdysvalloissa tätä käytetään, ja sitten erilaisissa yhteisöprojekteissa. Mulla oli itselläkin mahdollisuus vierailla Chicagossa tässä jo 2 kertaan,
jokunen aika sitten ja tapasin Hellisoninkin henkilökohtaisesti pari kertaa ennen kuin hän sitten tuossa menehtyi joku aika sitten. Ja mä vierailin tämmöisellä kesäleirillä Chicagossa, joka pyöri niin kuin oli pyörinyt jo kymmenkunta vuotta. Se oli tämmöinen kunnan rahoittama kerho, jossa käytettiin tätä vastuuntuntoisuuden mallia. Ja siellä oli oppilaita ihan 3-vuotiaasta aina lukiolaiseen asti sillä ihan samassa kerhossa. Ja sitten tosiaan siellä niin kuin 3-vuotiaatkin pystyi tosi hyvin niin kuin jo omaksumaan tietysti heidän kehitystasollaan näitä asioita. Ja sitten näitä vanhempia, jotka oli saattanut olla sen 10 vuotta siellä mukana siellä leirillä, niin heitä hyödynnettiin sitten siinä, että he itse asiassa ottivat niitä johtajarooleja ja he vetivät välillä niille nuoremmille sitten siellä asioita. Ja monet heistä tavoittelikin sitä, että he saisivat sitten tulevaisuudessa, he pääsisivät siihen rooliin, että he pystyisivät olemaan tämmöisiä apuohjaajia, eli niitä jotka sitten niitä nuorempia ohjaa. Eli tämän mallin kehittäminen on pitkälti perustunut siihen nimenomaan, niin kuin Tarukin tuossa kuvaili, siihen, että osallistutaan ja sitten osallistumisen kautta opitaan myös ohjaamaan. Mutta tietysti olisi tärkeää, että vaikka meillä Suomessa ei ole kauheasti tai ei ole mitään pyöriviä ohjelmia, meillä on yksittäisiä opettajia, jotka mallia hyödyntää, mutta meillä ei ole mitään toimivaa ohjelmaa tällä hetkellä. Niin me ei voida lähteä siitä liikkeelle, että no niin, tulkaa osallistumaan, koska meillähän ei ole sitten ohjaajia ollenkaan. Eli meidän pitää lähteä kehittämään myös sitä ohjaajakoulutusta. Ja se on nyt se, mitä tosiaan olen tässä tehnyt väitöskirjan aikana, ja siitä nyt tulee sitten myös näitä käytännön juttuja tähän tämänpäiväiseen. Ja tosiaan se, mikä tässä mallissa on ainutlaatuista, on se, että vaikka tämä on tämmöinen malli, niin tämä on käytännöstä kehitetty. Eli tämä on hyvin käytännönläheinen ja tämä antaa oikeasti niitä käytännön työkaluja, että miten näitä asioita tutkittuja asioita pystytään käytännössä viemään sinne arkeen. Ja tässä mallissa on muutamia tämmöisiä lähtöoletuksia. Eli ensinnäkin, niin kuin Tarukin toi tuossa ensimmäisessä puheessaan esiin, niin henkilökohtainen ja sosiaalinen kehitys ei ole sellaisia asioita, mikä tapahtuu itsestään. Me monesti ajatellaan, että joo, jos me viedään meidän lapsi tai lapsen lapsi sinne vaikka jalkapallojoukkueeseen harjoittelee, niin sehän oppii siellä taitoja. Ja kyllähän se oppii siellä jotain, aivan varmasti. Mutta se on tosi paljon sitten ohjaajista kiinni ja ympäristöstä kiinni, että millaisia taitoja siellä, että keskittyykö se vaan siihen jalkapalloon ja voittamiseen vai kehitytäänkö siellä myös sitten ihmisenä. Mutta jos me halutaan, että sieltä ihan oikeasti opettaisiin esimerkiksi sitä vastuuntuntoisuutta, niin sitten meidän pitäisi ihan tietoisesti lähteä opettamaan sitä. Eli meillä pitäisi olla vastuuseen perustavia tavoitteita, sen pitäisi olla tarkoituksenmukaista, meillä pitäisi olla strategioita sen toteuttamiseen ja ohjaajan pitäisi tietoisesti pystyä toimimaan sitten sillä myös sen mukaisesti. Ja sitten tämä vähemmän on enemmän on toinen lähtöoletus ja periaate näissä ohjelmissa. Ja tämä viittaa nyt vähän siihen, kun me äsken katsottiin sitä, kun te tuonne mietitte, että mistä se vastuuntuntoisuus rakentuu, niin siinä oli tosiaan niitä asioita aivan valtavasti. Niin jotta me pystytään niin kuin oikeasti kehittämään jotain, niin mehän ei voida lähteä kaikkea harjoittelemaan samaan aikaan, vaan meidän pitää tehdä niitä valintoja. Niin kohta mä kerron teille, millaisia valintoja Hellison teki ja tähän malliin liittyen on tehty. Ja tosiaan ohjelma, jossa on vain muutama selkeä tavoite, on usein vaikuttavampi kuin sitten semmoinen, missä on tosi paljon niitä. Ja sitten viimeisenä tämä, että tässä mallissa kyse on siis siitä, että tämä vastuuntuntoisuus integroidaan osaksi siihen toimintaan, eli liitetään siihen toimintaan. Tämä ei ole semmoinen ylimääräinen lisä, mitä tehdään vaikka sitten niin kuin ennen sitä liikuntatuokioa tai sen jälkeen, vaan tämä on nimenomaan ajatuksena se, että se olisi osana sitä kaikkea toimintaa, mitä me tehdään. Siitä ensimmäisestä kohtaamisesta, kun te astutte sisään tänne saliin, siihen hetkeen, kun te sitten poistutte täältä, niin kaikki tässä pystytään tehdä monia asioita sen vastuuntuntoisuuden edistämiseksi. Ja nämä mallin ideat, strategiat on niitä, mitä otetaan siis käyttöön ja kytketään osaksi niitä sisältöjä, mitä opetetaan, niitä pedagogisia taitoja ja sitä ohjausta ja käytännön toimintaa. Ja tässä on nyt sitten se valinta, mitä Hellison on tehnyt. Ja muistakaa, että hän on 50 vuotta tätä mallia kehittänyt ja hänellä meni jonkun aikaa, että hän sai jäsennettyä, että mitkä on ne keskeiset jutut.
Mutta hän mietti, että miten me saataisiin aikaiseksi semmoista toimintaa, missä jokainen hoitaisi sen oman osuutensa, mutta sitten toisaalta me pystyttäisiin myös toimimaan tehokkaasti yhdessä ja huolehdittaisiin toisistamme. Ja hän laittoi tämän nyt sitten tämmöisiksi tasoiksi, eli hänen mielestään, tai nollataso on niin kuin tavallaan se, mistä se toiminta lähti käyntiin silloin tuossa Tarun kuvailemassa esimerkissä, kun oli 2 kilpailevaa jengiä ja heitä piti jotenkin yrittää yhdistää, niin sehän oli tosi vaikea lähtökohta. Ja toiminta oli vastuutonta, eli toimittiin semmoisella tavalla, mikä häiritsi muita. Saatettiin kiroilla, puhua toisten päälle. Monella tavalla välteltiin vastuuta, saatettiin rikkoa välineitä, saatettiin tehdä niitä grafiitteja sinne koulun seinille, puuhailla omia, syytetään muita omista ongelmista. Ja sitten toisaalta ehkä edes tiedostettu, että mitä se oma vastuu on ja mitä siihen liittyy. Eli tämä oli usein se lähtökohta, kun he lähtivät tätä toimintaa toteuttamaan, ei mikään kauhean helppo lähtökohta. Ja sitten he mietittiin, että no mitä pitäisi vähintään tehdä. No vähintäänkin meidän pitäisi saada nämä jäsenet kunnioittamaan toisiaan, eikö niin? Ja kunnioittamaan sitä toimintaa. Eli toimimaan siten, että ne osallistuisi ainakin osittain ja että ne ei häiritsisi muita. Ne osaisi esimerkiksi odottaa omaa vuoroonsa, ratkoa ongelmia rauhallisesti, pystyä säätelemään niitä omia tunteita ja sitä omaa toimintaa sen verran, että he pystyvät osallistumaan. Tämä olisi vähän niin kuin se lähtötaso, mihin meidän pitäisi päästä, jotta me pystytään ylipäätänsä tietysti mitään toimintaa pyörittämään. Et jos meillä on ohjattua toimintaa, jossa ajatuksena on, että siellä kaikki tekee samaa asiaa tai sitä, mitä on sovittu, niin meidän pitää saada joku perustason kunnioitus aikaiseksi. Ja minkä takia tässä kuviossa tuo kunnioitus on tuommoisella, onko tuo nyt sitten kultaisen värisellä, niin on sen takia, että se on vähän niin kuin tämmöiseen sosiaaliseen vastuunottoon liittyvä taito. Ja samoin näette, että tuolla 4. taso on saman värinen, eli sekin liittyy pitkälti siihen sosiaaliseen vastuunottoon. Ja toi 2. taso sitten puolestaan liittyy, ja toi sinisellä pohjalla olevat liittyy henkilökohtaiseen vastuunottoon. Ja tämä yrittäminen viittaa nyt siihen, että lähdetään mukaan siihen toimintaan ja sitten ei jätetä sitä kesken. Eli että pystyttäisiin oikeasti olemaan mukana alusta loppuun asti. Tehtäisiin sitä, mitä pyydetään, ettei puuhaltaisi niitä omia juttuja. Ja yritettäisiin parhaansa myös silloin, kun se toiminta ei ole helppoa tai erityisen mieluisaa. Eli lähdettäisiin kokeilemaan uusia asioita, lähdettäisiin mukaan siihen, jos sanotaan, että nyt pelataan koripalloa ja sä haluaisitkin oikeasti pelata jalkapalloa, niin se, että sä kuitenkin lähtisit siihen toimintaan mukaan, lähtisit yrittämään parhaasi ja olemaan aktiivinen. Niin se olisi tämä niin kuin henkilökohtaisen vastuunottamisen perustaso, mihin tässä mallissa ja ylipäätänsä toiminnassa kannattaisi pyrkiä. No sitten tietysti niin kuin tällä, jos me ollaan näillä, että 1. ja 2. taso on hoidettu, niin sittenhän meillä on jo aika hyvä lähtökohta. Meillä on osallistujia, ne yrittää, ne tekee sitä mitä pyydetään, homma toimii. Mutta edelleen taisi varmaan aika tämmöistä ohjaajalähtöistä. Edelleen ne olisi aika riippuvaisia vaikka musta ohjaajana. Ja jotta me päästäisiin siitä sitten eteenpäin, niin meidän pitäisi pystyä opettamaan myös vastuuntuntoisuuden osalta itseohjautuvuutta. Eli se tarkoittaa taas sitä, että pystyttäisiin toimimaan yksin ja myös ryhmässä ilman, että joku koko ajan valvoo sua. Ja pystyisi tekemään semmoisia tarkoituksenmukaisia, järkeviä valintoja. Eli ei vaikka lähtisi ihan kaikkiin semmoisiin asioihin mukaan, jos toinen tekee jotain semmoista, mikä ei ole tarkoituksenmukaista. Asetettaisiin tavoitteita ja tehtäisiin töitä niiden saavuttamiseksi. Tehtäisiin ylimääräisiä tehtäviä ehkä oma-aloitteisesti. Eli ei tarvitsisikaan aina tulla vaikka siltä liikunnanopettajalta sitä käskyä, että voitteko kerätä nuo tavarat tuolta, vaan siellä voisikin olla sellaista omatoimisuutta, että hei, toihan saattaisi tarvita apua, niin menenpä keräämään nuo tavarat sen puolesta. Ja pystyisi tekemään tosiaan hyviä valintoja myös sellaisissa haastavissa tilanteissa, että jos kaikki muut on mieltä, niin uskaltaisinko olla vaikka eri mieltä asiasta. Eli tämä on se, mihin pyritään sitten tämän henkilökohtaisen vastuunottamisen osalta. Ja sitten tuo 4. tason johtaminen oli sitä sosiaalista vastuuta, sitä haastavampaa tasoa.
Ja siinä ajatuksena on, että pystyisi tuomaan sitä omaa panosta myös muiden hyväksi auttamalla, kuuntelemalla, kannustamalla ja ottamalla vastuuta ja johtamalla myös ilman, että käsketään. Eli että ei tarvitsisi pyytää vaikkapa vetämään alkulämmittelyä tai jotain muuta, vaan löytyisikin jotain oma-aloitteisuutta ja semmoista halua auttaa muita. Ja tosiaan pystyisi tarjoutua auttamaan ja pitämään huolta toisista ilman erillistä pyyntöä. Eli sitten jossain kotona tämä voisi näkyä siinä, että vaikka joku iso sisko haluaisikin auttaa pikkuveljeensä tai jotain muuta ilman, että sitä pyydetään. Ja sitten pyydettäisiin muitakin mukaan toimintaan. Et tosi monestihan käy sillä, että varsinkin kun ryhmä on uusi, niin siellä saattaa olla sillä, että joku yksittäinen henkilö tahtoo jäädä vähän ulkopuoliseksi ja meinaa jäädä vähän tonne erilleen. Niin se, että menisikin ja sanoisi, että hei, että haluaisitko sä tulla mun viereen istumaan? Tai haluaisitko sä tulla mun kanssa nyt tekemään tämän seuraavan jutun tai jotain muuta. Eli pyydettäisiin mukaan toimimaan ja tehtäisiin kaikkien kanssa sitä yhteistyötä. Ei vaan niiden, ketkä on meidän parhaita kavereita tai jotka me tunnetaan parhaiten. Ja sitten opetettaisiin ja ohjattaisiin muita. No sitten toi viimeinen, mikä on vähän eri värisellä, tuolla toi ylin taso, taitojen siirtäminen, niin se on oikeastaan se tavoite, mikä tällä mallilla on. Eli jos me pystyttäisiin toimimaan kunnioittamasti, jokainen siinä ryhmässä toimisi kunnioittavasti, jokainen siinä ryhmässä yrittäisi parhaansa, jokainen pystyisi itseohjautuvuuteen ja jokainen pystyisi johtamiseen, niin silloinhan meillä olisi jo aika vastuuntuntoista toimintaa. Meillä olisi aika hyvät lähtökohdat lähteä pyörittämään sitä toimintaa. Mutta sitten tuo vitostaso olisi se, että se ei rajoitukaan vaan siihen kerhoon. Eli tavallaan mitä tuossa Tarun esimerkissä kuulitte sen, että se lähti sieltä koripallokerhosta liikkeelle. Siellä harjoiteltiin niitä taitoja. Siellä opittiin kunnioittamista, yrittämistä, itseohjautuvuutta, johtamista. Mutta sitten ne pystyi viemään niitä muuallekin. Sitten ne vie sitä sinne omaan perhe-elämään, ne vie sitä omiin parisuhteisiin, ne vie sitä omiin ystäväpiiriin, omiin harrastuksiin, ehkä sinne omiin työpaikoille, jotka on siellä jossain muualla siellä yhteisössä. Eli se on tämän mallin niin kuin se varsinainen tavoite, on oppia niitä taitoja ja pystyä sitten toteuttamaan niitä missä tahansa ympäristössä siellä omassa elämässä. Ja nämä on tosiaan esitetty nyt vähän tämmöisenä progressiivisena tasoina, mutta voi tietysti olla myös niin, että joku on tosi itseohjautuva, mutta sitten sillä on vähän haasteita kunnioittamisen kanssa esimerkiksi. Eli nämä ei välttämättä mene aina ihan tällainen tasoittain, mutta nämä on tämmöisiä tavoitteita. Jos ajatellaan, että olisi 5 tavoitetta ja jos näihin päästäisiin, niin sitten voitaisiin sanoa, että todennäköisesti toimitaan aika vastuullisesti. Ja sitten mennään siihen varsinaiseen opettamiseen. Eli mihin tämä opettaminen, miten tätä mallia nyt lähdetään sitten niin kuin toteuttaa käytännössä, niin keskiössä on se, että pyritään luomaan positiivisia vuorovaikutussuhteita. Ja sitähän voidaan tehdä sitten tosi monin eri keinoin, ja tuossa tulee pari semmoista käytännön juttua, mitkä mainitsen seuraavaksi, mutta siis millä tahansa tavalla. Tarkoituksena on se, että pystyttäisiin luomaan niitä vuorovaikutussuhteita, semmoisia myönteisiä ihmissuhteita, antaa esimerkkejä niistä sekä sen ohjaajan ja ohjattavien välille, että sitten niiden ohjattavien kesken. Ja sitten pystyttäisiin siirtämään päätöksentekoa niille ohjattaville. Eli että päästäisiin siihen, että se ohjaaja ei ole se, joka käskee ja ne ohjattavat tekee, vaan päästäisiin siihen, että pikkuhiljaa, ei kerralla kaikkea, mutta pikkuhiljaa annettaisiin mahdollisuuksia niille osallistujille tehdä päätöksiä. Et kun mä toimin ohjaajana vaikka liikuntakerhossa, niin mulla on paljon sellaista, mitä mun ei ole pakko päättää itse. Mulle on ihan sama, onko teillä nyt vihreät vai punaiset liivit käytössä. Mä voin antaa sen päätöksen vaikka 3-vuotiaalle lapselle, että kumman värisen liivin valitset. Me voidaan tämmöisillä pienillä valinnoilla alkaa tukemaan sitä heidän itseohjautuvuuttaan ja heidän kykyään tehdä niitä päätöksiä. Ja mitä enemmän he saavat tehdä itse niitä päätöksiä ja osallistua siihen toimintaan, niin sitä yleensä motivoituneempia he ovat. Ja sitä kautta mun ohjaajana mun työtaakka kevenee, koska mä saan koko ajan enemmän ja enemmän apua heiltä myös siihen toimintaan. He pystyvät itsenäisesti suorittamaan asioita. Eli tavoitteena on asteittain voimaannuttaa heitä, antaa heille sitä valtaa, siirtää sitä
ohjaajalta ohjattaville. Ja sitten tietysti niin kuin moneen kertaan on jo tullut mainittua, niin se vastuuntuntoisuuden ja elämäntaitojen harjoittelu, niiden sisällyttäminen siihen toimintaan. Ja elämäntaidot-sana on tainnut tulla tässä jo aika monta kertaa mainittua, niin se mitä me sillä tässä mallissa tarkoitetaan on sitä, että niitä mitä tahansa taitoja, mitä pystyy siirtämään niin kuin eri ympäristöihin. Eli jos me mietitään sitä koripallon pompottamista, niin se on tosi tärkeä taito koripallossa ja tärkeä motorinen taitokin, mutta en mä tiedä kuinka paljon sitä on hyötyä vaikka kuvaamataidon tunnilla. Tai kuinka paljon sitä on hyötyä sitten, kun vaikka parisuhteessa. No ehkä jos teillä on joku yhteinen intressi, niin siitä voi olla. Mutta sitten jos me mietitään elämäntaitoja, me mietitään vaikka kunnioittamista, yrittämistä tai yhteistyötä, toisten auttamista, niin ne on semmoisia taitoja, mitä pystytään hyödyntämään ihan missä vaan. Me voidaan harjoitella siellä koripallossa, miten me autetaan toisiamme, ja sitten sitä samaa auttamista voi tehdä, kun menee kotiin, niin voi auttaa vanhempiaan, tai kun menee työpaikalle, voi auttaa niitä työkavereitaan, tai ihan missä tahansa muussa ympäristössä. Eli se on se, mitä me tarkoitetaan elämäntaidoilla, ja tosiaan vastuuntuntoisuus sisältää paljon erilaisia elämäntaitoja, niin kuin tekin tuossa jo toitte esiin. Ja sitten tässä mallissa keskeistä semmoinen, mikä voi kuulostaa hyvin yksinkertaiselta, on semmoinen säännöllinen reflektointi ja arviointi. Mä oon itse siis valmentanut jalkapalloa reilut 20 vuotta, ja mä voin varmaan varmasti yhdellä kädellä laskee ne tilanteet, missä mä olisin kohdannut tai nähnyt toisia valmentajia, jotka käyttää aktiivisesti reflektointia ja arviointia niiden valmennuksessa. Eli se, että ihan oikeasti annetaan niille, kysytään säännöllisesti niiltä vaikka niiden mielipiteitä, laitetaan niitä pohtimaan niitä omia taitojaan, laitetaan arvioimaan, ei sitä suoritusta. Suorituksen arviointiahan meillä on jalkapallossa hirveästi, että onnistuitko nyt tuossa syötössä vai et. Mutta semmoista, että lähdetään miettimään, että millä tavalla sä tuit vaikka sitä kaveria, millä tavalla sä teit yhteistyötä, kuinka sä itse onnistuit siinä, kuinka ryhmä onnistui siinä, niin tämmöistä arviointia on aika vähän tuolla valmennuksen puolella nähnyt. Ja sitten tärkeänä on myös opittujen taitojen arkeen siirtäminen. Ja siitähän mä tuossa jo mainitsinkin, että se on se päätavoite. No sitten vielä lyhyesti vaan, että on olemassa siis tämmöisiä ohjausstrategioita, joita Hellit on tunnistanut. Tässä on tämmöisiä vähän perusstrategioita ja sitten vähän edistyneempiä strategioita. Noi perusstrategiat on ehkä semmoisia, että jos mä menisin katteleen tuonne treenejä, niin mä näkisin, kuinka aika moni valmentaja käyttää niitä. Tai mä näkisin, miten opettajat vaikka tunnillaan käyttää niitä. Mutta sitten kun me mennään noihin vähän haastavampiin tuolla alapuolella oleviin strategioihin, niin niitä näkeekin aika paljon vähemmän. Ja se ei johdu mun mielestä siitä, että ne opettajat ei missään nimessä osaisi niitä, että ne on vaan niin vaikeita toteuttaa, vaan se johtuu siitä, että ne vaatisi tietoista käyttämistä. Heidän pitäisi panostaa siihen. Heidän pitäisi miettiä, että millä tavalla mä lähden tukemaan vaikka mun oppilaiden johtamista. Mitä mä tähän mun harjoitukseen sisällytän semmoista, mikä auttaisi heitä oppimaan johtamista. Ja kuulin tuossa hiljattain hyvän esimerkin siitä, että esimerkiksi kun liikunnan arvosanaa määritellään, niin siinä arvioidaan nykyään myös esimerkiksi johtamista ja yhteistyötä. Mutta eihän sitä missään vaiheessa opeteta heille. Eli mekö oletetaan, että ne oppii sitä automaattisesti siinä liikunnan opetuksen yhteydessä. Ja varmasti jotain pieniä asioita oppiikin. Mutta miksei me voitaisiin sitä ihan niin kuin lähteä tietoisesti opettamaan niille? Mikä estäisi meitä liikuntatunnilla opettamasta elämäntaitoja sen liikunnan ohessa? Ja sitten nimenomaan näitä vastuuntuntoisuuteen liittyviä elämäntaitoja, jolla me sitten oikeasti lopulta pitkällä aikavälillä varsinkin, niin me autettaisiin tosi paljon niitä opettajia siinä niiden kuormituksessa. Eli täällä on tämmöisiä perusstrategioita kunnioituksen mallintamisesta, eli tosi tärkeää on se ohjaajan oma toiminta. Että miten hän myös tuo sitä vastuuntuntoisuutta siinä omassa toiminnassaan. Ja tässä mallissa tämä on nimenomaan sitä, että myös ohjaajan tulee noudattaa tätä mallia. Se ei ole vain asioita, mitä sä sanot, vaan se on niitä pieniä tekoja siellä opetuksen ohessa. Ja sitten tuolla löytyy tosiaan
valintamahdollisuuksien antamista, mielipiteiden ilmaisuun kannustamista, roolin antamista arvioinnista ohjausstrategioista, joita sitten myös sinne sisällytetään. No sitten viimeisenä vielä tähän malliin liittyen on sitten tämän liikuntatunnin rakenne. Eli miten tämä toiminta, jos järjestetään jotain ohjattua toimintaa, niin miten se olisi hyvä jäsentää. Ja tätä me käytetään nyt tähän lopputyöpajan jäsentämiseen myös. Eli Hellis oli sitä mieltä, että tärkeää on jutusteluaika, sitten pitäisi pitää tämmöinen lyhyt, tiivis tietoisuuspuhe, ja sitten suurin osa sitä ajasta pitäisi olla sitä toimintaa. Et jos meillä on vaikka se koripallokerho, niin eihän se nyt niin voi olla, että me ensin juorutaan siinä puoli tuntia ja sitten me tehdään 10 minuuttia koripalloa ja sitten me taas juorutaan. Vaan se liikunnan osuus tai sen toiminnan osuus on aina se isoin siinä varsinaisessa tunnissa. Ja sitten lopussa olisi tärkeää vielä järjestää ryhmäkeskustelu, henkilökohtaista reflektioa, arviointia, ryhmän ja yksilön arviointia sitten siellä lopussa. Ja tämä on nyt se, mitä me tehdään tässä, vähän tällainen pikaisessa minimuodossa, mutta kuitenkin myös tässä työpajassa. Ja mä selitän tarkemmin noita, mitä noi on tässä matkan varrella. Eli ensimmäisenä tässä on jutusteluaika. Ja jutusteluaika voi olla tämmöistä hyvin epävirallista kohtaamista ja keskustelua ennen tuntia, tunnin aikana, sen jälkeen. Eli esimerkiksi me oltiin nyt vähän tuolla, täältä lavalla olijat oltiin vähän tuolla kaukana, mutta jos me oltaisiin oltu tässä näin lähellä lavaa, niin voi olla, että meillä olisi ollut tuossa ennen tätä tapaamista vähän enemmän semmoista epävirallista sananvaihtoa, muutakin kuin päivää tai muuta, olisi voinut vaikka vaihtaa muutaman sanan. Tai jos te jäätte tämän tapaamisen jälkeen, jos teillä on jotain kysyttävää ja haluatte jutella meidän kanssa, niin se on myös sitä jutusteluaikaa. Eli siinä tavoitteena on tutustua toisiinsa ja luoda semmoista psykologista turvallista ilmapiiriä siihen ryhmään. Ja tämä on tosi tärkeää just, koska niin kuin aiemmin sanoin, niin tässä mallissa keskiössä on se, että millaisia vuorovaikutussuhteita me luodaan. Se on tärkeää tässä. No sitten tosiaan jutusteluaikaa meillä tässä hirveästi ei ole, mutta mä ajattelin, että mä haluaisin silti teidät aktivoida. Ja nyt voitte taas kaivaa ne teidän puhelimet esiin. Otetaan seuraava mentimeetteri eteen. Katsotaan, täältä tulee oikea sivu. Eli nyt teille pitäisi näkyä siellä semmoinen mahdollisuus. Näkyy kauhean pienellä tuolla. Laura voi auttaa lukemaan sieltä, jos tarvii lukea, mitä tuolla lukee. Mutta teillä näkyy siinä puhelimessa ehkä vähän isommalla. Eli sä saat valita 3 näistä vaihtoehdoista. Mitkä on sulle luontevimmat tapat ottaa vastuuta? Siellä on nyt esimerkkejä vastuun ottamisesta. Ja nämä voi olla vähän samanlaisia, mitä te siellä toitte esiin. Ja nyt mä annan näiden näkyä saman tien, en laita teille piiloon niitä. Niin saatte valita 3 niistä, jotka teemistä parhaiten kuvastaa teitä. Mitkä on sulle luontevimmat tavat ottaa vastuuta? Joka kerta melkein kun joku vastaa, niin vähän vaihtuu meidän tulokset täällä. Mielenkiintoista. Vieläkin saa ihan rauhassa vastailla, mutta sieltä näyttäisi nyt nousevan esille aikatauluista kiinni pitäminen, eli taitaa olla aika täsmällistä porukkaa meillä täällä yleisössä. Tunnollisuus nousee myös selvästi esiin. Kunnioittaminen. Hienosti kunnioittavasti toimiminen on tärkeä osa vastuuntuntoisuutta. Ja sitten vielä sitoutuminen toimintaan, johon lähtee mukaan. Kyllä, eli sitoutuminen, kunnioittaminen, tunnollisuus ja jämptiys näyttää nousevan tuolta tässä ryhmässä esiin. Joo, hienoa. Mutta toisaalta mielenkiintoista on myös se, että kaikki näistä sai kuitenkin vähän kannatusta. Eli tosiaan kaikki näistä on esimerkkejä siitä, millä tavoilla sitä vastuuta voisi ottaa. No sitten toinen kysymys teille heti perään. No nyt se menikin täällä vissiin.
Eli arvioikaapa sitten omaa vastuuntuntoisuuttanne. Eli kuinka vastuuntuntoisesti toimit yleensä arjessasi. Tämä taisi olla 1–10 vai 0–10, kumman mä tähän laitoin. Eli katsotaan vähän, että kuinka vastuuntuntoisesti tässä ryhmässä täällä paikalla olijat arvioi itsensä. Nyt sen perusteella, mitä olette kuullut vähän siitä, mitä se vastuuntuntoisuus on ja sitten mitä itse ajattelette, mitä se teidän arjessa yleensä on. Nyt vaikuttaisi siltä, että ollaan melkoisen vastuuntuntoinen porukka täällä. 3 on laittanut jopa ihan 10 ja sitten tuosta välistäkin 7 taitaa olla siellä alhaisin, mitä tällä hetkellä on valittu. Eli aika korkeilta arvioilta näyttää olevan täällä. Voidaan siis ehkä todeta, että meillä on täällä jo lähtökohtaisesti aika vastuuntuntoista porukkaa. Mutta toki se voi riippua vähän siitäkin, että millaista se oma arki sitten on, että mitä te nyt ajattelitte. Ajattelitteko te kotona vai töissä vai että se voi myös vaihdella hyvin paljon sitten sen ympäristön mukaan, että kuinka paljon me otetaan vastuuta. Ja sitten on myös hyvä huomioida se, että te, jotka laitoitte tuonne 10, niin tai ylipäätänsä näitä korkeita arvosanoja, niin voi myös miettiä, että tuleeko välillä oltua liian vastuuntuntoinen. Että se on ehkä usein monessa ryhmässä se ongelma, että sitten se vastuu jakaantuu vähän epätasaisesti. Että siellä on semmoisia, jotka on tosi vastuuntuntoisia ja sitten semmoisia, jotka ei ole kauhean vastuuntuntoisia. Ja sitten se saattaa aiheuttaa vähän liikaa taakkaa sit niille, jotka kantaa liikaa vastuuta. Ja sekin on semmoinen, mihin pystyy sitten tämän mallin avulla tosi hyvin tarttumaan, koska kun lähdette miettimään sitä omaa vastuuntuntoisuutta, niin silloin ne osallistujat tulee niin kuin tietoiseksi siitä, että okei, mä ehkä kannan aika paljon vastuuta ja voisin ehkä vähän jakaakin sitä enemmän. Ja sitten joku toinen saattaa tunnistaa, että okei, no saisin kyllä olla ehkä vähän vastuuntuntoisempi yleisesti. Okei. Mutta sitten lisää käytännön kokemuksia. Eli nyt kutsuisin sitten puhumaan Purkkisen Sepon, jolla on todella pitkä ura valmennuksesta, niin kuin me jo kuultiin, ja myös rehtorina toimimisesta, niin Seppo kertoo meille kokemuksia oman uransa aikana siitä, että miten se vastuuntuntoisuus käytännössä on siellä ilmennyt. Joo, kiitoksia edellisille esiintyjille ja yritän jatkaa tässä vähän niin kuin samalla teemalla, mutta ehkä ihan en suoraan aina sanottele näitä niin kuin sillä tavalla kun tuossa aikaisemmissa. Mä kerron tässä nyt vähän, tässä omassa alustuksessa mä käytän esimerkkinä pitkään valmentamani joukkueen, salibändijoukkueen Happen Jyväskylästä esimerkkiä siltä ajalta, kun itse toimin Happeessa valmentajana. Sen päätin 2017. Tällä hetkellä Happe ei oikein hyvässä hapessa ole, mutta silloin etenimme aika hyvällä mielenkiintoisen taipaleen ja sen teki myös itselleni mielenkiintoiseksi, että samanaikaisesti tein väitöskirjaa ja toimin reksinä. Et siinä oli sillä tavalla mielenkiintoinen tilanne ja myöskin naisten maajoukkueen valmentajana salibändissä. Et siinä oli monta asiaa niin kuin päällekkäin. Väitöskirjaprosessi kesti 8 vuotta, mutta se oli niin kuin sanon itseni, että olen arjen tiedemies, niin se pohjautui hyvin pitkälle myös siihen käytännön juttuun ja se oli semmoinen opinpolku, joka on kantanut mua sitten myöskin sinä aikana ja sen jälkeen ja siitä muodostui semmoinen niin kuin johtoajatus mun omalle toiminnalle. Ja tässä kun on pitkään ollut mukana niin opettajana, rehtorina kuin valmentajana, niin on huomannut, että on paljon asioita, jotka säilyvät samoina vuosikymmenestä toiseen. Vaikka maailma muuttuu ympärillä, mutta on tiettyjä asioita jotka on tärkeässä arvossa. Puhutaankin arvoista, mutta en lähde nyt siihen maailmaan laajemmin, että se on niin iso maailma, mutta tuommoiset just rehellisyydet, yrittämiset, nämä näin, mitä tässä on puhuttu, niin ei ne ole muuttunut tässä oikeastaan mihinkään. Mutta lähdetään vähän liikkeelle, jos mä vaan osaan tämän koneen, ei lähtenyt tuosta,
No niin. Happeessa aloitin 2003-2004, silloin me pärjättiin alussa suht hyvin, tuli Mika Kohonen pelaamaan ja oltiin sitten 2005 Hopeella ja sen jälkeen siitä porukka hajosi ja levisi koko pakka täysin ja se oli ihan sekaisin, kun se paljon puuttu seinäkello toi Happeen tilanne silloin ja siinä sinniteltiin sarjassa ja no sarjataulukko jokainen ymmärtänyt, että tuossa jos olet 12 joukkueen sarjassa viimeisenä, niin että sinne on se hajurako seuraavankin pitkä, niin se oli kyllä semmoinen kausi ja just kaiken näköistä tilanne seurassa oli silloin, että se oli enemmän semmoista toistensa syyttelyä kuin eteenpäin vientiä ja muutenkin kaikki oli aika hässäkkää. Ja siinä pari vuotta rimpuiltiin vielä tuolla tavalla tuossa niin ihan tuossa hengissä säilymisen rajoilla ja itsekin olin siitä hetken aikaa pois, kun tein väikkärin niin kuin työtelijäintä vaihetta, niin silloin siinä vähän vaihtui vetäjätkin välillä, niin sitten mä palasin takaisin 2008-2009 ja silloin tehtiin sellainen päätös, että pannaan koko homma pakettiin tai sitten muutetaan vähän systeemiä, millä tavalla viedään asioita eteenpäin. Ja siitä sitten se homma lähti liikkeelle ja 2014 oli sitten se aika, jolloin juhlittiin Suomen mestaruutta, oltiin voitettu Suomen Cuppi edellisvuonna ja siitä lähti semmoinen ajanjakso, että oltiin 7 vuotta peräkkäin 4 parhaan joukossa ja Champions Cupissakin päästiin aina finaaliin asti. Se oli mestareiden kappi, sillä ruotsalaiset silloin oli vielä vahvoja. Että se oli mielenkiintoinen taival, silloin muutettiin sitä toimintaperiaatetta aika lailla. Eli lähdettiin siitä liikkeelle, että kun kyseltiin, että saisiko Happeelta tikkarin vai kun toinen porukka oli luvannut myös 2 tikkaria ja tämmöistä näin, niin semmoista leikkiä lähdettiin, että ei me siihen kyllä semmoiseen lähetä ja muutettiin sitä linjaa aika lailla. Kerron siitä nyt sitten vähän tarkemmin, että miten se meni. Eli mitä siinä tapahtui. No päätettiin se, että koska seuraa haukuttiin kautta linjan, että mikä tämä seura on, seura ei tee sitä, seura ei tee tätä. Sitten mä totesin sitten, että eihän seura tee mitään. Seura on logo, sillä saattaa olla toimisto, yhtä lailla kuin koulu on rakennus. Eihän itse ei se logo tee mitään, eikä toimisto tee mitään, eikä koulurakennus tee mitään. Mutta kyllä se on se, että ihmisethän sen homman tekee. Ja otettiin käyttöön tämä tämmöinen slogani tai mikä, että Happe olemme me. Koska mehän se tehdään se joukkue, me tehdään se seura, me rakennetaan se juttu niin kuin itse. Tätä samaa on käyttänyt tuossa kouluhommassa, että just sitä, että Kuokkalan yhtenäiskoulu olemme me. Mehän se ollaan. Opettajat, henkilökunta, rehtori, oppilaat, vanhemmat, kaikki. Yhdessähän me se ollaan. Ja tämä teema, tämä yhdessä omien puolella oli semmoinen johtava ajatus, jota lähdettiin tekemään, että yksin ei pärjää kukaan. Ja tiimityötä, vaikka en sitä korostanut paljon, että tiimityöstä puhuttiin paljon, mutta se tuli luontaisesti siinä, että yhdessä sitä lähdetään tekemään ja sitä vastuuta ryhdyttiin kantamaan yhdessä. Ja se, että vahvasti omien puolella, niin se on tärkeää se, että sulle luodaan tunne, että me ollaan kaikki samassa veneessä ja kaikki on sun takana. Mutta se vaatii sitä rehellisyyttä. Sun täytyy olla myös rehellinen sitten, että sun puolella voidaan olla, että sä et voi niinku huijata kaveria, etkä jättää kertomatta joitakin olennaisia asioita. Mä joskus sanoin sitä tuolla koulussa, että jos sä mokaat, niin kertoo nyt mulle ensimmäisenä, että sä oot mokannut. Että silloin, että mua ei päästä yllättää, että mä voin olla sun puolella. Yksi pikku esimerkki tästä on se, että yksi meidän aikaopettajista tuli sanoa mulle tunnin jälkeen, että nyt meni vähän lähti lapasesta, että tuli vähän tarinaa ja saattoi vähän lipsahtaa vähän huonokin sana siinä ja sillä tavalla
kertoi mulle sitten. Se oli hyvä, että kertoi, koska seuraavana päivänä mä sain 2 puhelinsoittoa ihan peräkkäin. Toinen, jossa yksi vanhempi soitti, että oli oppilas kertoi, että miten oli mukava tunti, että opettaja oli sillä tavalla rento ja kertoi hyvin tarinoita ja näin. Ja hän kovasti kiitti sitä, että osasi oikealla tavalla tuoda, en tiedä mikä asia, mutta se oli ollut tärkeä asia, mitä toivat esille. Se puhelin loppu, saman tien soi toinen ja mulle, että hirveän vihainen vanhempi soitti, että minkälainen opettaja se on, joka kiroilee tunnilla ja oli ihan mahdottoman pahana siitä ja se kirosana, mitä hän oli käyttänyt, oli paska ja siitä sitten tuli juttu. No onneksi mä tiesin tämän etukäteen, niin mulla oli helppo olla hänen puolellaan, että okei, tämmöistä voi joskus sattua ja niin edelleen. Niin se toi semmoisen tärkeän tunteen siinä, koska on hirveän tärkeää on luoda semmoinen tunne sille yhteisölle, joukkueelle, jossa toimit, että sä oot turvassa. Teet mitä tahansa, jos mokaat, niin sä oot turvassa. Totta kai ei saa olla hölmö, eikä saa olla Grekon lakia, eikä tämmöistä näin. Totta kai ne tämmöinen terve järki siinä, mutta ainahan niitä virheitä tulee. Ja yksi mun valmentajakaveri Eteläpän Kati sanoi musta hienosti, että ei ole väliä, että kuka on edessäsi, jos tiedät, ketä on takanasi. Musta se on viisasti sanottu. Kati onkin fiksu silloin tyttö, nykyinen nainen, ei ole ihan aikuinen ihminen. Sveitsissä asuu tsekkien maajoukkuetta valmentaa. Sillä tavalla se tunne on niin kuin älyttömän tärkeä. Ja tuossa vähän mietin, että kehtaanko mä laittaa ton yhden kuvan, koska siinä ei ole ihan tämmöistä niin kuin sivistys-Suomea tuossa paidassa. Se paita on, jonka sain, kun jäin Kuokkalan yhtenäiskolasta eläkkeelle. Nimi siinä on. Ja siinä on 2 viestiä tuossa paidassa, jota käytin paljon. Tämä 99,3 on se, että mä haluaisin joskus, jos en ole aivan varma jostain asiasta, että onko tämä näin. Näyttää siltä, että tämä homma etenee ja on ehkä kuulunut kuisketta jo, että joku asia on tulossa näin ja tapahtuu semmoista ja semmoista muutosta. Niin mä monesti sanon, että Radio Keski-Suomen mukaan tämä asia on 99,3% varma. 99,3 on Radio Keski-Suomen taajuus. Niin siitä se tuli se ajatus sitten, että mä jätin sen 0,7%, että se ei ehkä meikään näin, niin sillä tavalla käytiin sitä hyvin paljon ilmeisesti, koska se löytiin tuohon paitaan. Ja se, että, anteeksi termini, mutta mä olin niin kuin sanonut, urheilussa on sanonut, että pidetään huolta, että meillä ei vittuilla. Niin mä sanon sen näillä termeillä myös opettajakunnalle. Kyllä mä vältin tätä kirjoitusanojen käyttämistä tietystikin oppilaiden ja nuorten keskuudessa, mutta sitten kun aikuisten kanssa puhuttiin, niin tämä oli näköjään kolahtanut se, että ollaan niin omien puolella. Ja tämä oli se teema, jolla me lähdettiin rakentamaan myöskin Happeen taivalta. Ja tuossa on kuva mun Happeen mestaruuden valmennustiimistä. Siinä on kaverit ja yhdessä tehtiin ei pelkästään valmentajien, vaan pelaajien ja seuran kanssa. Alla on samalla lailla kuvaa ehkä sitä mun työskentelytapaa, tai on osien maajoukkueesta siinä kesken reeniin, otettu tuonne pikku meeting, pojat meni juomatauolle ja me vietiin ne saattoi olla ihan tommoset pari jutut, että miten se seuraava harjoitte, että mikä siinä, onko siinä joku tärkeä kohta. Totta kai me oltiin etukäteen suunniteltu, mutta koko ajan niin matkan varrella tsekattiin, että missä mennään ja jos sattui joku menee pieleen, niin se oli aina tämmöistä niin kuin pientä niin kuin hyvähenkistä jutustelua tai ei sinne paljon tuossa vitsejä kerrottu lyhyesti, vaan että joo meettää ja ota sä tuo homma, että varmistetaan tuo tulee tuo treeni, tsekkaatko pelaajaa, miten se menee ja katsotko sä tilannetta, että mikä menee ja tämän tyyppistä yhdessä tekemistä koko ajan. Ja tämä oli se semmoinen meille niin kuin ihan tärkeä toimintatapa, jota edelleenkin noudatan, kun edelleen on tuossa valmennuslomassa mukana. Pannaanpa seuraava kuva kollaasi, mitä tuossa on. Tuossa on tuo tärkeä, ehkä päivän teemaan hyvin sopiva asia, tämä kanna vastuusi. Se oli se, niin kun Happeita lähdettiin rakentamaan, se oli se koko ajan se johtava ajatus, että meidän pitää yhdessä kantaa vastuumme, jotta me noustaan tästä suosta.
Ja samalla lailla sitä käytiin koulussa. Yhdessä siinä oli koulun rakentamiset, valtava iso rakennuskompleksi, jos sitten Kuokkalaan on mennyt, niin Kuokkalan yhtenäiskoulu, jossa on kirjastot ja kaikki, niin ihan jäätävä projekti oli se. Eihän siitä nyt kukaan olisi yksinään selvinnyt, vaan aika haastavaa aikaa, niin se oli semmoista vastuuntuntoa, vastuun kantamista kaikissa tämmöisissä tilanteissa, kun ei kaikki me ihan niin kuin suunnitellaan ja vaaditaan niin kuin kaikkien osallistumista tähän hommaan. Vastuunkantoon liittyy myös se, että sä annat vastuuta. Älä pidä kaikkia naruja omissa käsissäsi. Et se on niin kuin se tärkeä juttu. Eli sun pitää uskaltaa antaa sitä vastuuta. Sun pitää sillä tavalla ansaita myös se luottamus, että suhun luotetaan. Ja on joskus sanonut, että luota niin sinuun luotetaan. Ja tämä oli se koko ajan se johtava ajatus. Ja se on semmoinen, miten mä nyt sanoisin, että se luottamus ja vastuun antaminen, vastuun kantaminen niin kuin siihen kuuluu se semmoista älyttömästä kontrollista luopuminen, että sä kyyläät jotain asiaa koko ajan, että tuleeko ja meet ja tarkistat ja puutut kaikkeen. Niin se ei niin kuin kuulu siihen kuvioon ollenkaan. Ja tämä oli sitten, että mä oon antanut paljon vastuuta, tulen edelleen antamaan paljon vastuuta ja mä oon se vahva niin kuin tiimipelaaja sillä tavalla. Ja kuitenkin tärkeää on tuntea se oma vastuu. Nyt pitää vaihtaa mikkiä kätettä. Mä aina verran sitä omaa vastuuta siihen, että se on urheilujoukkueessa on päävalmentaja, joka kuittaa laskun. Koulussa se on reksi, joka kuittaa laskun. Ja tarkoittaa sitä, että sun täytyy tietää, mennään vaikka ravintolaan, sä veet henkilökunta syömään, sun täytyy tietää, että paljonko sulla on rahaa käytössä. Onko se seisova pöytä, tosta noin otetaan, se maksaa sen tietyn summan, vai mennäänkö istuu ihan pöytään ja tarjollaan ja sitten tiedetään, että voitko tarjota sitten tästä ihan alakarttasta tai näistä. Voiko tarjota viiniä? Jos voi tarjota viiniä, saako ottaa 1 vai 2 kaatoa? Mikä täytyy olla niin kuin selvillä, että mihin sä voit mennä, koska sä kuittaat sen laskun. Sä vastaat siitä, että sä toimit niissä rajoissa, jotka sulle on annettu, että sä et ylitä valtuuksia, mutta oot tietoinen sille, että ja se on hyvä niin kuin selvittää aina etukäteen, että tiedetään mikä tämä homma on. Että kyllähän se sä et voi sitä omaa vastuutas väistää, silloin sä oot semmoisessa asemassa joukkueen päävalmentajana, koulurehtorina tai missä tahansa semmoisessa, jossa sä oot vastuussa tietyistä asioista, niin kanna se vastuu. Ja tuossa on toinen elementti. Mä tykkään silleen huumorista, semmoista hyvästä huumorista ja näin, ja tulee ehkä sitäkin viljeltyä joskus, ja mun näitä sloganeita on tää tosissaan, mutta ei totisena. Että kyllä pikku pilke silmäkulmassa se virkistää kummasti tätä arjen harmaatakin taivalta joskus. Ainahan ei kaikki ole semmoisia juhlapäiviä, vaikka tuntuu siltä, että totta kai jokainen työpäivä on juhlapäivä, jokainen reenipäivä on juhlapäivä, pelipäivä on juhlapäivä, mutta ei se ihan aina silleen mene, että se pitää muistaa, että välillä semmoinen pieni hyvä herja niin kuin sopii ja sillä tavalla ei saa läskiksi heittää, mutta se on kuitenkin tärkeää, että semmoinen hyvä ja asiallinen pilke silmäkulmassa on koko ajan mukana. Ja tuossa on mestaruuden jälkeen. Mulla on nämä pensselit ollut koko elämäni. Mä olen ollut 47 vuotta naimisissa ja vaimo on nähnyt mut armeijan aikana ja sitten tuon mestaruuden jälkeen ilman viiksiä. Että se on ainoat kerrat, kun on nähnyt ilman viiksiä, että se hyväksyn silloin, että sä voit leikata ne pois sitten. Ja muutenkin tuossa semmoisen tuo vuorovaikutus tuossa Kainulassa Jannen kanssa, joka oli Aussissa mun parina, niin sen kanssa oli hyvä tuumata tuossa O2 naisten joukkueen valmennustiimi. Se kuvastaa ehkä sitä työtä, millä tavalla tätä hommaa tehdään ja sillä tavalla ollaan menty eteenpäin.
Mutta vastuuta täytyy kantaa myös niistä ihmistä, niin pelaajista kuin sitä muusta valmennustiivistä johtoryhmästä, seuraamisesta, että jos ne haluaa mennä niin kuin ottaa seuraava askeleen, jos pelaaja haluaa mennä toiseen joukkueeseen tai mennä ulkomaille pelaamaan, keskustele ja ole tukemassa sitä asiaa ja sillä tavalla auta asiaa. Ja sitten mitä tapahtuu peliuran jälkeen, mä ainakin yrittänyt saada, että he jatkaisivat sitten valmentajina tai seuratoimijana tai muussa roolissa urheilun parissa. Ja hirveän paljon on mun entisiä pelureita, entisiä valmentajakollegoita ovat jatkaneet sitten valmentajana ja ihan menestyksekkäänä valmentajana ja vieneet tätä meidän viestiä eteenpäin, jalostaneet sitä, lyöneet siihen oman mausteensa ja sillä tavalla tämä niin kuin pyörä pyörii eteenpäin, että liikaa niin kuin naulaa heitä siihen, että tämä on nyt pelkästään tässä joukkueessa. Pelaajia meillä kävi ulkomailla, ne tuli takaisin pelaamaan, kävi muualla, tuli takaisin pelaamaan ja tällä tavalla se yhteys säilyy. Toi Janne, kenen kanssa, jonka päätäkin mä puistin tuossa, niin hän teki erittäin menestyksekkään uran Nokia KRP-valmentajana, on nyt Suomen alle 23-vuotiaiden päävalmentaja ja O2 paikallisessa liigajoukkueessa niin on joku iso pomo se sillä on, mutta kuitenkin rakentaa sitä joukkuetta. Sillä tavalla mennyt eteenpäin ja näin tämä homma pyörii. Opettajista aika moni on jatkanut joko reksihommiin tai sitten muihin tehtäviin eri organisaatioissa ja olen ollut tukemassa sitä aita. Ja tähän tosissaan, mitä totisin, perustuu siihen, että uskalletaan lyödä itteen likoon, kroppaa likoon, niin kuin sanotaan, ja hyväksyä myös omat mokat ja jopa nauraakin niille omille mokille ja sallia pikku vitsi laskeminen siitä. Se huumori ja positiivista oli jo mainita aikaisemminkin, niin se on kyllä todella semmoinen pensa, joka pitää niin kuin näitä rattaita liikkeelle. Ja tärkeää on myös sitten opettaa se porukka nauttimaan, varsinkin nuorempien teini-ikäisten kanssa, ja monesti on, että nähdään helposti vaan se oma napa, ja varsinkin junnuussairaalassa yritetään tehdä pisteitä hirveästi ja tämmöistä näin. Mutta se on niin kuin valmentajan tehtävä puuttua siihen, että joukkuepelistä on kyse. Yhtä lailla muussakin elämässä se, että joukkuepeli on kyse ja oppia nauttimaan siitä myös muiden onnistumisesta, koska sehän sataa meidän laariin. Yksi esimerkki on tästä maajoukkueen pitkäaikainen pelaaja Gavin Standl. Kertoi meille Sveitsin MM-kisoissa oli koronan jälkeiset kisat, oli ollut vähän nihkeätä aikaa, Ossi oli täysin lukittu maa silloin ja oikein päästy treenaamaan, eivät päässeet treenaamaan kunnolla pojat siellä ja niin, sitten kun lähdettiin kisoihin se oikein, siinä oli tietysti vähän rattaassa rahina eikä lähtenyt heti peli kulkemaan, ei meillä mitään joukkueen kanssa häikkää ollut, mutta kävin, Seppo Sankomaa puhua kahdesta asiasta, semmoista kuin Schadenfreude ja Freudenfreude, eli oliko se vahingon ilo ja onnistumisen ilo näistä näitä, mikä merkitys, mikä ero niillä on, mitä ne vaikuttaa joukkueeseen ja Kavin piti loistavan puheen joukkueelle ja sillä tavalla saatiin, että miten jos oot vaihdossa, niin et toivo, että kaveri epäonnistuu, että mä pääsisin kentälle, koska silloinhan mun joukkue epäonnistuu, se oli se lähtökohta. Ja silloin vaan jos sä oot vaihdossa, etkä pääse kentälle niin, ja joku tekee maalin, niin iloitse siitä hänen puolestaan, koska se oli meidän joukkueelle. Ja tämä oli se lähtökohtainen ajatus ja sillä tavalla ollaan myös menty eteenpäin. Mutta ihan sitten loppuyhteenvetona, tuossa mainittiin jo tämä vastuuseen opettaminen, se on älyttömän tärkeää. Ja se, että pitää olla kärsivällinen ja hyväksyä se, että ei kaikkea voi muuttaa hetkessä. Eikä kaikesta tule hetkessä, niin kuin sanottiin, että liikunnanopetuksen yksi arvosana on, että onko johtaja, onko vastuullinen näin. Jos ei sitä ole opetettu, niin kyllä se on vaikea se automaattisesti tule. Että kyllähän se on niin kuin coachin ja reksin tehtäväkin opettaa sitä vastuuta ja kasvattaa vastuullisuuteen. Niin sillä tavalla se pikkuhiljaa se lähtee se muutos liikkeelle ja tärkeää on sitten, että malttaa, odottaa ja
että kyllä se lähtee eteenpäin. Mutta älä odota ihmettä, että jos sä teet kaikkia asioita samalla tavalla ja ootat sitten eri lopputulosta. Oliko se Einstein vai kuka sanoi jotain tämmöistä, että tee asioita samalla tavalla kerrasta toiseen ja odota eri lopputulosta. Se on ihan utopistinen ajatus. Mutta se sille, että älä odota, että ne tapahtuu itsestään, vaan että ihme tapahtuu itsestään. Kyllä sun on otettava itsensä niskastakin ja aloitettava vähän se ihmeen tekeminen ja sitä kautta se tarttuu muihinkin. Tämä on se tärkein. Ja tuossa sitten tärkeää on sitten toi luottaa itseensä ja joskus omaan vaistoon. Puhutaan monesti tästä mutusta. Musta tuntuu. Kyllä se mutu on joskus hyvä ja tuntuu, että tämä nyt onkin ihan hyvä homma. Jos kyllä kannattaa tehdä sille, vaikka ei olisi ihan varma, mutta kyllä jotenkin, jos mulla on vahva tunne, että tämä on nyt oikein, niin kyllä sitä kannattaa uskoa. Ja joskus myös katu on ihan paikallaan. Eli kaverista tuntuu. Kuuntele sitä kaveria, että mitä se kaveri on mieltä. Ja niin, tuossa voisi ollakin idea ja tästä näin. Ja, että sekin on tärkeää. Mutta mulle on ollut kyllä tärkeintä tämä vatu. Eli vaimosta tuntuu, niin kyllähän se on sen mukaan, tässähän on sitten edetty aika lailla, niin kyllä se vaan aina se tärkein voimavara monesti kotoa tulee. Joo, tuossa vielä, tuossa mä kirjoitin semmoista urheilumaailmasta, hän sanoi, että urheilu on maailman tärkein turha asia. Ja urheilu on niin kuin virkistävää vapaa-ajan toimintaa. Okei, näin varmasti onkin. Mutta kyllä urheilulla on iso kasvattava merkitys. Se opettaa elämään, opettaa erilaisuuden sietoa ja tämmöistä kaikki. Että pitää nähdä myös se toinen puoli, vaikka urheiluahan mollatanko, eikä kaikkien tarvitse urheilusta tykätä. Mutta sillä on se toinenkin puoli. Viimeisenä näistä Kuokkalan koulun säännöistä, kun mä kerran ärsyttämällä opettajan kokous syötiin näitä järjestyssääntöjä. Voi hyvänen aika sitä kieltolistaa, mitä sieltä tuli. Mä en jaksanut yhtään sitä. Että ei tule mitään, että et saa istua siellä ja seistä täällä ja tuommoista. Niin, sitten mä sanoin, että hei, Kuokkalan koulussa on 3 sääntöä. Ensimmäinen on, että moikataan kun tavataan. Eikö tervehtiminen ole hyvä tapa? Toinen, että pidetään talo siistinä. Konkreettisena esimerkkinä neuvoin, kuinka käytetään roskakoria. Mitä varten se on tehty, miten se toimii. Niin kyllä se ihan silleen meni pikkuhiljaa perille. Se oli yllättävän vaikea oppia, että miten roskakoria käytetään. Ja sitten viimeisenä oli, että ollaan ihmisiksi. Ja näillä jutulla sitä ollaan niin kuin porskutettu eteenpäin ja nyt vielä jatketaan. Sedät jaksavat heilua, kuten tuossa alussa sanoin, ja ihan mukavalla fiiliksellä mennään. Viimeisenä slaidina näytän yhden, jonka mä silloin liikunnalla opiskeluaikana mä jossain vaiheessa törmäsin tämmöiseen. En kyllä kerta kaikkiaan muista. Silloin ei varmaan tietokonetta oltaisi vielä keksittykään. Oli näin ja se oli paperina silloin. Mä oon sen kirjoittanut tuohon noin. Ja tämä kuvastaa hyvin sitä vastuullista, että aina on hommia, jotka joku tekee tai jättää tekemättä ja niin edelleen. Jokainen varmasti osaa sen verran englantia, että ymmärtää tuon. Ja tähän on oikeastaan hyvä lopettaa, koska tämä on siihen vastuullisuuteen vahvasti liittyvät. Ja nyt on mun homma lopettaa ja antaa sitten. Kiitoksia. Kiitoksia. Oli kiinnostava kuulla matkan varrelta valtavan kokenutta valmentajaa ja rehtoria. Tässä on aikaa muutamalle kysymykselle, jos on jollekulle tullut mieleen heti jotain välittömästi. Tuolla sitten työpajan lopuksi meillä on aikaa keskustella, mutta tuleeko jotain vielä, mitä haluatte kysyä? Kun mietitte, niin mä voin palata vielä tähän, kun kerroit, että opetussuunnitelmassa nyt. Ja mä laitoin mielestäni, se on vihreällä. Kuuluuko? Joo. Niin opetussuunnitelmassa on, että opetetaan johtajuutta, vastuunkantoa ja siihen on arviointikriteerit ja opettajat tietysti pätevinä ammattilaisena niin arvioivat, mutta kuulin sinulta sen juuri, että nyt koulussa ei oppilaat saakaan korkeita arvosanoja tästä johtajuudesta, koska opettajilla ei ole työkaluja opettaa tai se on hyvin vaihtelevaa. Se näkyy nyt arvosanoissa sitten.
Eli tarvetta on myös sen lisäksi, että täällä liikunta- ja vapaa-ajan kentällä ja harrastuspuolella, musiikissa, tällaiselle vastuunottokoulutukselle, mutta ihan koulussa ja opettajakoulutuksessa. Siellä on kommenttikysymys. Odota vähän, saat mikrofoni. Tämä menee Ootako menee tuonne nauhalle. menee nauhalle? Tai onko siinä nauhoja mitä, mutta jotain kuitenkin semmoista, mitä voidaan kuunnella jälkeenpäin. Tallentuu. Niin. Joo, tuossa Anne Järvinen on nimeni ja tuossa kun kuuntelin, tuli vähän myöhässä, että en tiedä puhuitteko alussa siitä jo, mutta että minustahan tämä on niinku sellainen systeemi tai mikä tahansa, että tämän voisi soveltaa ihan sieltä kotioloista minne tahansa elämän alueelle ja ihan tuonne liikemaailman. Et mä oon itse ollut tuolla niin kuin liike-elämässä töissä ja sitten on ollut koulussa töissä ja sitten teen myös toista työtä, jossa mulla on sitten alaisia. Mutta semmoinen tuli mieleen, että kuinka laajasti tämä on hirveän hyvä tämmöinen systeemi jakaa ihan joka paikkaan. Että nyt esimerkiksi tuolla harrastustoiminnan valmennuspuolella, niin onko tämmöistä, tiedän, että siellä on hirveä pula valmentajista ihan sieltä pienistä ihmisistä isoihin saakka, ja sitä vähän otetaan kuka saadaan, mutta että onko tämmöisiä niin kuin tämmöisiä alkukoulutuksia tavallaan siellä valmennuspuolella. Ja sitten mä oon ollut 3 tai 4 kertaa tilanteessa työpaikoissa, jossa työpaikat niin kuin useampi yksikkö yhdistettiin. Ja siinä yhdessä tapauksessa ei ollut minkäänlaista tämmöistä nämä uudet ihmiset tavallaan vaan tuli sinne toiseen työpaikkaan tai oikeastaan 2 tilanteessa. Ja sitten yhdessä oli niin, että siellä tehtiin jonkunlaista ennakkotyötä sen hyväksi, että sitten tultaisiin niin kuin, tai se aloitus olisi helpompi sitten, kun oli vieraita ihmisiä keskenään, mutta nämä, että kuinka laajasti tämä on niin kuin tiedossa tämä. Joo, kiitos kysymyksestä ja antaa Seppo ensin vastata, kun varmaan tarkoitit myös tätä vastuunottomallia. Kyllä juuri tätä, kun sana hävisi tässä. Mutta mitä Seppo sanot ensin? No se on totta, että valmennuksessa tällä hetkellä on liian alhainen kriteeri päästä valmentajaksi ja mulla on yhtenä teemana ollut se, että pitää olla niin kuin hyvät tavat, että pitää osata käyttäytyä ihmisiksi ja se ei valitettavasti aina onnistu ja sillä tavalla se esimerkki, valmentajaesimerkki niin on tärkeää ja liian vähän sitä koulutusta tehdään, liian vähän sitä puhutaan, koska se pula valmentajista on suuri, niin siinä se kynnys on laskenut ja valitettavasti se käyttäytyminen ei aina ole sellaista niin kuin sen pitäisi olla. Mutta on täysin samaa mieltä sun kanssa tuosta, että sitä pitäisi kouluttaa enemmän ja se sopii, niin kuin mä sanon, että tämä ei ole pelkästään mikään urheilun sidoksessa, vaan tämä on ihan kaikkeen koko elämään. Että kyllä nämä niin kuin tämmöiset vastuut ja käyttäytymiset ovat ja ne pitäisi kulkea mukana ihan automaattisesti. Kiitos. Ja Hanna. Voisiko tällaisen tämän voi tiivistää pieneksi paketiksi? Tietysti sinä vastaan Joo, mutta annetaanko Hannan vastata tähän? Ole hyvä. Joo, siis tosiaan tätä mallia ei ole Suomessa kauhean laajasti levitetty ja syitä on varmaan monia ja mun mielestä valmennuskenttä yleisesti on se valmennuskoulutus on vähän hajaantunutta Suomessa, että se on hyvin paljon sitten niin kuin jopa seurakohtaista tai ainakin lajikohtaista, että mitä missäkin opetetaan, mutta kyllä se mun koulutuspaketti, mikä on osana mun väitöskirjaa tuotettu, niin siitä ollaan tehty erilaisia toteutuksia erilaisissa yhteyksissä ja pystyisi ihan hyvin valmennuksen puolellekin viemään, mutta ehkä tässä on vielä niin kuin rakenteellisia ongelmia Suomessa, miksi me ei päästä siihen. Ja sitten niin kuin sanottu, että valmentajista on pulaa ja ne kriteerit välillä on pakko vaan ottaa ne, jotka haluaa tulla ja sitten niille ei ole ehkä aikaa kouluttautua tai meillä ei ole resursseja kouluttaa niitä tai mikä ikinä onkaan syynä. Mutta toivotaan, että se on kuitenkin menossa parempaan suuntaan ja tulevaisuudessa ehkä tätäkin mallia sit saadaan levitettyä ja vietyä sitten vaiheella.
Joo, ja tätä koulutusta on, me tuossa työpajan lopuksi kerrotaan, että miten, jos joku haluaa tarkasti tähän perehtyä, niin miten se on mahdollista. Ja se kyllä soveltuu liike-elämäänkin ihan on mahdollista. Mutta nyt aika rientää, on tärkeää, että myös te vähän saatte aktivaatiota, niin mennään eteenpäin. Kiitos. Kyllä. Ja tämä oikeastaan jatkuu hyvin tuohon nyt, mitä kysyit, että tavallaan tästä käytännöstä. Että se yksi syy, miksi tätä mallia ei ole ehkä hirveästi levitetty, on se, että tämä kuulostaa hyvältä eikä kuulosta. Te olette nyt kuullut tästä teoriassa ja tämä kuulostaa hyvältä. Okei, menkääkäs tekemään käytännössä sitten. Onnistuuko? Ihan tuosta vaan, kokeilematta, tekemättä. Eli tässä on se että niin kuin sanoin, tämä on tosi käytännönläheinen malli, mutta se tarvii ehkä vähän syötteitä, että miltä se käytännössä näyttää. Miten mä nyt sitten oikeasti sitä, opeta vastuuntuntoisuutta nyt sitten sun lapsille tai siellä urheilussa tai koulussa tai missä vaan. Mutta sitten sä oot vähän sillä, joo, kuulostaa tosi hyvältä, haluan tehdä. Miten? Ja mä näytin vähän jotain työkaluja, mutta nyt me päästään sitten oikeasti siihen käytäntöön käsiksi. Ja tämä on se osa, mitä me tarvitaan sinne valmentajakoulutuksiin mukaan. Me tarvitaan tätä käytännön kokemusta siitä, miten tämä malli laitetaan käytäntöön. Ja mä sanoin aikaisemmin, että tässä oli tämä rakenne ja yksi osa sitä rakennetta oli tämä tietoisuuspuhe. Ja se on se, milloin vaikka se liikuntatunti virallisesti aloitettaisiin. Ja tässä alussa on tärkeää tuoda esiin, että mitä tänään harjoitellaan, mitä vastuuntuntoisuuteen ja elämäntaitoon liittyvää tässä tuodaan esiin. Ja nyt tässä tapaamisessa meillä on valittuna yksi elämäntaito. Ja se elämäntaito, joka me valittiin, on yrittäminen. Ja niin kuin aikaisemmin tuli jo esiin, niin se oli se kakkostaso sitä vastuuntuntoisuutta, jos muistatte. Eli tässä työpajassa me lähdetään nyt sitten ihan käytännössä kokeilemaan, että miten tätä yrittämistä voisi toiminnallisesti harjoitella. Ja mitä yrittämisellä nyt tarkoitetaan ei sitä, että tarvii olla täydellinen, vaan eikä sitä, että onnistuu aina ja on paras ja voittaa meidän seuraavan aktiviteetin, vaan se tarkoittaa sitä, että osallistuu, lähtee aktiivisesti mukaan ja tekee parhaansa niistä omista lähtökohdistaan. Ja tämä yrittäminen voi näkyä eri ihmisillä hyvin eri tavoin. Se voi tarkoittaa vaikka rohkeutta kokeilla jotain uutta. Se voi olla aktiivista osallistumista. Se voi olla toisten kuuntelemista. Se voi olla mukaan lähtemistä myös silloin, kun tilanne tuntuu jännittävältä tai epämukavalta. Teillä saattaa kohta olla sellaisia tunteita, kun te kuulette, että mitä me tehdään, että oi, mua jännittää osallistua tämmöiseen aktiviteettiin. Mutta yrittäminen on tärkeää, koska oppiminen, kehittyminen ja uusien asioiden kokeileminen, uusien ihmisten tapaaminen, ne vaatii uskallusta osallistua ja yrittää, mikä on tosi tärkeää elämässä, eikä niin kautta linjan. Ja mä toivon, että te lähdette nyt rohkeasti mukaan ja avoimin mielin tähän meidän seuraavaan tehtävään. Siinä riittää, että te yritätte parhaanne. Ja me tuodaan yrittämistä esiin siinä sen tehtävän aikana. Ja sen mä kutsun tänne lavalle, vielä ennen sitä, tosiaan nyt siirrytään tähän toimintavaiheeseen. Tässä rakenteessa tämä toimintavaihe oli se kaikista isoin juttu, eikä niin? Tässä se liikuntasisältö, tai mikä ikinä sisältö onkaan, sen toiminnan sisältö, niin siihen sisällytetään sitä vastuuntuntoisuutta ja harjoiteltavaa elämäntaitoa. Eli nyt te tuutte näkemään käytännössä, että miten me voidaan yrittämistä harjoitella tämän meidän seuraavan aktiviteetin yhteydessä. Ja nyt mä kutsun lavalle meidän bingo-emännän, eli meillä olisi sitten kesäbingo tulossa. Joo, nyt lähdetään yrittämään kesäbingon merkeissä. Kesäbingoon on meillä tänään selkeät säännöt. Meillä ei ollut niin varmaan. Onko dialla? Seuraavalla. On. Eli kun lähdetään pelaamaan, niin ensin tietenkin esittäydytään kaverille. Toivotetaan hyvää päivää ja kerro omaa nimeesi, kenet kohtaat tässä bingossa tai kenen luokse ensimmäisenä rohkenet lähteä yrittämään saada merkkiä bingolomakkeeseen. Hän sitten vastaa sieltä tervehdyksellä ja kertoo oman nimensä. Meillä on siis bingolomake, mikä on täynnä erilaisia ajatuksia ja toimintoja, eli esimerkiksi vaikka, että tykkää syödä jäätelöä. Ja kysyt sitten tältä kohtaamaltasi tai kenen luokse olet mennyt, että no tykkäätkö sinä syödä jäätelöä, ja mikäli hän siitä tykkää, niin kirjoita hänen nimensä siihen, etunimi riittää siihen omalle bingolomakkeellesi.
Ja sitten kun on saatu sinne joko vaaka, pysty tai vinoriviin 5 nimeä, niin sitten huudetaan kovaa, tai se kuka on saanut, niin huutaa ensimmäisenä bingo. Ja yksi kysymys aina yhdelle kohdatulle ja sitten siirrytään aina seuraavan henkilön luokse. Tosiaan ei ole pakko vain vastata kyllä ja ei. Saa kertoa myös minkälaisesta jäätelöstä pitää. Eli ne kohtaamiset saa olla just semmoisia teidän oman näköisiä. Ja tänään tietenkin me yritetään nyt ehdottomasti saada se bingo, eikö niin, joka ikinen yrittää. Ja sitten kun ensimmäisen bingon on saanut, niin lähdetään yrittää toista bingoa, että kuinka monta bingoa voi tuosta lomakkeelta saada. Mutta totta kai yritetään saada myös kivoja kohtaamisia ja kivoja hetkiä toinen toistemme kanssa. Ja tässä kun valmistaudutaan, siirrymmekö me tuohon aulan puolelle? Meitä on sen verran iso porukka, että siirrytään tuohon aulan puolelle, me jaetaan tuosta kynät ja bingolomakkeet, niin tässä siirtymisvaiheessa voit miettiä vielä oman henkilökohtaisen tavoitteesi tähän bingon pelaamiseen, että minkälainen on sun oma yrittämistavoite. Ja tätä onko tämä päällä? Joo. Tätä bingoa ei siis vaan suoriteta tällä, että no niin, bingo ja sitten takaisin tänne, vaan me otetaan nyt mukaan sitä yrittämistä tuohon. Eli kannattaa nyt jäädä mukaan, niin näkee, että mitä tämä malli käytännössä tarkoittaa, miten sitä yrittämistä tuodaan käytännössä sinne mukaan. Eli tuossa harjoituksen aikana nyt tuli sitä, että miten sitä yrittämistä voi tuoda esiin siinä. Ja tietysti oltaisiin voitu varmasti paljon muutakin tehdä, ja jos olisi ollut vähän pidempi harjoitus ja muuta, niin me ohjaajina oltaisiin voitu myös aktiivisemmin sitä hakea. Mutta sitten aina harjoituksen tämän koko työpajan ja koko harjoituksen päätteeksi tässä mallissa on siis tämä ryhmäkeskustelu ja itsearviointi. Ja tämä ei ole mikään välttämätön paha täällä lopussa, vaan tämä on mun mielestä se pihvi tässä mallissa. Ja tämä on se, mitä mä sanoin aikaisemminkin, mikä mun mielestä sieltä puuttuu usein sieltä koulutunneilta, tämä puuttuu sieltä valmennuksesta, tämä puuttuu sieltä. Siellä saatetaan sanoa lopussa jotain lyhyesti pikkusen ja sitten karataan siitä. Mutta se, että sä oikeasti alkaisit miettimään sitä omaa toimintaa ja toisten toimintaa. Että sulla olisi mahdollisuus jakaa mielipiteitä, tehdä ehdotuksia, kysyä kysymyksiä ja sitten oikeasti keskustella, ymmärtää sitä harjoiteltua taitoa, lähteä vähän niin kuin pohtimaan sitä arvioimalla sitä omaa toimintaa ja ryhmän toimintaa. Tuolla äsken me arvioitiin jo niillä peukkuarvioinnilla, sitä voisi ihan hyvin käyttää tässä lopussa myös arviointiin. Ja sitten se taitojen siirtämistä keskusteleminen on se pihvi tässä. Ja mäpä hyppään nyt tästä yli. Mulla on teille vielä täällä mentimeetteri, jossa voitte käydä vielä kertomassa nyt sitä omaa yrittämistä. Vähän jo tuossa ääneen puhuittekin, mutta käykää vielä merkkaamassa, kuinka aktiivisesti te yrititte omasta mielestänne tässä kesäbingossa. Ja nyt pitäkää mielessä, että mitä se yrittäminen saattoi olla. Me tuossa ulkopuolella jo keskusteltiin sitä, että se yrittäminen jollekin se voi olla bingojen johtamista, mutta jollekin se voi olla sitä, että välttää niitä bingoja ja haluaa saada mahdollisimman monta kohtaamista. Tai haluaa vaikka oppia tuntemaan jonkun tietyn henkilön tai päästä vuorovaikuttamaan ylipäätänsä. Ja näyttääkin siltä, että meillä oli melkoisen aktiivista yrittämistä siellä. Hieno homma. Sitten älkää sulkeko vielä puhelimia, tulee teille seuraava. Eli entäpä sitten ryhmän yrittäminen? Millainen mielikuva sulla jäi siitä, kuinka hyvin ryhmä yritti? Jos sä joutuisit antaa ryhmälle palautetta, niin minkä numeron sä ryhmälle antaisit siitä, kuinka hyvin ne sun kohtaamasi ihmiset sun mielestä yritti? Ja se yrittäminen voi taas olla, se voi olla kuuntelemista, se voi olla tosi monia eri asioita. Käy taas antamassa sinne ryhmälle oma arvosanasi. Ja tämä on sun oma arviointi siitä, sun mielikuva, se mitä sä itse ajattelit, että miltä se ryhmän yrittäminen vaikutti.
Ja tietysti käytännössä, jos mä vetäisin vaikka urheilujoukkuetta tai jotain koulutuntia jossain yliopistossa, niin mä en välttämättä käyttäisi mentimeetteriä tähän. Meillä on ehkä riittävän pieni porukka, että me voitaisiin istua ringissä ja tehdä tämä vähän niin kuin intiimimminkin. Ja silloinhan ne kohtaamiset on vielä ehkä luonnollisempia, mutta nyt tässä tarkoituksessa tämä on esimerkki sitä, että tätä pystyy toteuttamaan. Monesti tulee kysymyksiä, että voiko tätä mallia käyttää vain pienten ryhmien kanssa, niin ei missään nimessä. Että mä oon nähnyt, kun tätä on käytetty semmoisen 50 plus henkilöryhmän kanssa myös. Tämä toimii oikeasti ihan minkä kokoisen ryhmän kanssa tahansa, sitä pitää vaan vähän sitten ehkä soveltaa siihen, että miten sen saa sen kanssa toimimaan. Ja meillä oli tämmöinen pariporina vielä mietittynä tähän, mutta me jätetään se ehkä väliin, mutta mä haluan kertoa teille kuitenkin, koska tämä on se, mitä mä sanoin, että mikä tässä mallissa on se juttu. Tässä mallissa se juttu on se, että miten me pystytään siirtämään niitä taitoja. Eli nyt kun sä äsken yritit tuolla, sä jäit siihen pelaamaan sitä bingoa, vaikka sun olisi ehkä tehnyt mieli lähteä karkuun, niin miten sä pystyisit sitä samaa nyt hyödyntämään sitten jossain muussa, missä sulta vaaditaan yrittämistä. Pystyisikö sä kotona tai töissä tai harrastuksissa tai jossain muussa ympäristössä nyt samalla lailla hyödyntämään sitä että sä et lähdekään siitä tilanteesta karkuun. Ja sitten viimeisenä yhteenvetona, eli tosiaan tänäänhän me harjoiteltiin nyt yrittämistä tuossa bingo-yhteydessä, mutta se harjoittelun kohde olisi voinut olla mikä muu tahansa elämäntaito nimenomaan vastuuntuntoisuuteen tietenkin liittyen. Eli Seppokin mainitsi tuossa aikaisemmin sen rehellisyyden merkityksen, että esimerkiksi rehellisyyttähän tässä bingossa, että kävikö sulla niin, että sä ruksit sieltä vaikka et kohdannutkaan ketään tai joku kysyi sulta jotain ja ajatteliko sä, että haluan vaan olla mukava ja kerroit, että joo, oon tehnyt näin, vaikka et oikeasti olekaan. Eli yhtä laillahan me oltaisiin voitu vaikka rehellisyys ottaa tässä teemaksi meidän niin kuin elämäntaidoksi, mitä tässä harjoitellaan. Eli se ei ole mitenkään harjoituksesta välttämättä aina riippuvasta. Että samalla harjoituksella, että jos meillä on se koripallotreeni, mitä me tehdään, niin sen yhden harjoituksen aikana pystyisi varmaan treenaamaan 10 eri elämäntaitoa. Mutta se on sitä valintaa, se on sitä, että keskitytään yhteen kerrallaan, ei lähdetä tekemään kaikkea. Ja se voi olla vähän ryhmäkohtaista. Jos sulla on semmoinen tosi toimiva ryhmä, niin sit sun ei ehkä tarvitse lähteä kunnioittamisesta niin paljon liikkeelle. Ja sitten taas, jos sulla on ihan semmoinen uusi ryhmä, jossa on just yhdistelty sieltä eri työpaikalta porukkaa ja toiset ei tunne toisiaan, niin silloin ehkä pitää lähteä sieltä niin kuin alhaalta liikkeelle. Ja tosiaan muitakin elämäntaitoja tuossa lueteltu, niin mikä tahansa näistä voisi olla. Ja tosiaan tuossa vielä muistutuksena toi, että mitä tässä mallissa, mihin se nyt on rajattu. Että mitä se vastuuntuntoisuus on. Mutta sitten Taru halusi vielä loppuun mainita muutaman sanan. Joo, tässä kyllä Hanna-Mari on ehdoton asiantuntija, koska sinä vedät näitä tämänkin alueen opintoja tuolla Jyväskylän yliopiston avoimessa yliopistossa. Eli jos joku haluaa nyt vähän perusteellisemmin vielä perehtyä tähän malliin, niin löytyy tämmöinen johtajuus- ja vastuunotto liikunnassa -kurssi. Ja vaikka tuossa on toi liikunnassa, niin kun täällä on ollut puhe, niin nämä aivan samat toimintaperiaatteet ja opetusmenetelmät ja ajatukset pätee koulumaailmassa, taidekasvatuksessa, liike-elämässä, perheessä. Tätä voi soveltaa ihan joka paikassa. Siellä on myös muita koulutuksia, esimerkiksi tämmöinen tunne- ja vuorovaikutustaidot, jossa käydään läpi tämän alussa esittämäni piirakkamallin eri alueita. Niin tällainen mainospala. Me on haluttu, että tämmöinen osaaminen ja tieto on saatavilla laajasti, niin on sen takia viety tuonne avoimen yliopiston kursseiksi nämä. Mutta tässä varmaan alkaa olla meidän asia. Täällä on lopuksi vielä joitakin tutkimuksia. Tuossa on Kirsi Huotarin väitöskirja, joka on ihan äskettäin tarkastettu. Se on verkossa avoimesti saatavilla tuon linkin takana ja siellä on runsaasti, siinä on lähteitä. Siinä on hyvä kirjallisuuskatsaus suomen kielellä ja lähteitä, jos joku haluaa perehtyä enemmän näihin asioihin.
Samoin sitten Hanna-Marin kanssa on kirjoitettu Liikunta- ja tiedelehteen artikkeli suomeksi Hellisonin mallista. Ja sitten Hanna-Marin väitöskirja ensimmäinen artikkeli on, jossa kuvataan tätä niin kuin tutkimuksen näkökulmasta tätä ohjelmaa, sen toteutusta. Niin muutama tämmöinen lähdeviitevinkki. Ja nämä tosiaan tämä video tulee Jyväskylän kesän verkkosivulle ja jos sinne saa diat, niin laitetaan nekin, niin on helpompi päästä noihin lähteisiin käsiksi. Kiitoksia osallistumisesta. Arvostan sitä, että olette tällaisena heinäkuun sunnuntaipäivänä tulleet työpajaan. Jos olette osallistuneet enemmän kesän ohjelmiin, niin olette osoittanut kiitettävää sinnikkyyttä ja sitkeyttä. Että oli hienoa tavata teitä täällä ja kaikkea hyvää jatkoa. Kiitoksia.